Noin. Niille, jotka on elänyt maakuopassa viime viikonlopun, kerrottakoon heti tähän kärkeen, että perkele sentään, Juha, sä voitit taas, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Uskomaton juttu, että tämä voittoputki, niin tästä se niin kuin lähtee. Valitettavasti kausi on niin kuin todella loppusillaan, mutta niin joka tapauksessa niin heti toinen voitto siihen niin ensimmäisen perään, niin kyllähän tämmöisiä kilpailuraportteja on ihan mahtava tehdä. En väitä, etteikö niistä huonoistakin asioista olisi kiva vääntää juttua, mutta kyllähän tämmöisten tapahtumien jälkeen on aina mukava ottaa yhteyttä teikäläiseen. Niin, tietysti on mukava kertoakin niitä jos on tullut hyvä tulos. Toki miksei tietysti, jos on sattunutkin jotain, niin ihan, kyllähän niitäkin tietysti ihan mukavaa on kertoa, eihän siinä mitään. Joo, mutta niin kuin tuossa nyt ennen kuin pistettiin vehkeet nauhoittamaan, niin kuin puhuttiin justiinsa siitä, että joka tapauksessa niin se on ihan eri homma, kun sä meet kilpailuun, että jos sä oot voittanut siellä ja sitten kun sä matkustat sieltä pois, että ne on tosi pitkiä kilsoja, jos sun pitää jonkun harmituksen kourissa sitten matkustaa, että viimeksi kävi tolleen tai oli jotain hässäkkää, että mitenkä mahtaa tämä kilpailu mennä, niin se on ihan eri fiilis sitten lähteä taas seuraavaan kilpailuun ja sitten tietysti voiton jälkeen niin kotimatka on kyllä todella lyhyt. Niin, en mä tiedä, onko se nyt todella lyhyt, mutta ehkä se tulee vähän kevyemmin. No, vaikka ei ne nyt niin hirveästi ole jäänyt vaivaamaan taas kuitenkaan sitten huonotkaan kisat loppujen lopuksi. Ei varmasti joo, totta kai pitää niin kuin suhtautua asioihin asioina, mutta on se kuitenkin, niin on se nyt varmaan niin kuin erilainen fiilis lähteä sitten, että kun on saanut tavallaan vähän semmoista omaa itseluottamusta niin kuin takaisin, jos se on sitten ollut jossain kohtaa vähän kadoksissa. Niin... No, on totta kai, siis ilman muuta se vaikuttaa siihen ja totta kai se niin kuin helpottaa taas sitä seuraavaa. Että kyllähän se, jos se kierre oli se kummin päin tahansa, oli se sitten huonoa tai hyvää, niin aina se johonkin heijastuu. Kauden 8. osakilpailu ajettiin jälleen Länsi-Ranskassa Essaussa. Rata on 937 metriä pitkä, 12-16 metriä leveä, soraa 38%, asfalttia 68%. Mä sanon edelleen, että se on soraa, koska mä en ole keksinyt mitään muutakaan nimeä sille, mutta joka tapauksessa, mitä tykkäsit radasta? Siis ihan jees. Ei voi kyllä moittia. Et varmaan niinku ihan sillä kärkipäässä noista Ranskan radoista on kyllä tämäkin, että ei mikään hyvin pitkä, mutta kohtuullisen vauhikas on niinku puolittain ja sitten osa on siinä aika teknistäkin, että ihan kiva. Ei nyt mikään, ei voi sanoa, että niinku favorittirataa, mutta ei huonokaan. Niin, ja just semmoista pientä ylämäkeä ja alamäkeä ja just semmoista teknistä, ja sitten sehän oli tosi vauhdikas se, tai siis semmoinen pitkä sitten se oikea, oliko se nyt sitten kakkosmutka, mikä kääntyi oikealle oikein pitkästi, niin kyllähän siellä niinku oli niinku vähän joka lähtöä sitten siinä radassa. Oli joo, ja kyllä, siis ja korkeuserot ei varmaan, en tiedä erottuiko ne miten hyvin, mutta se oli aika suuretkin ne korkeuserot siellä takalenkillä versus alalenkkiin, niin se oli kyllä aika niin kuin korkea se ero siinä. Joo, itse asiassa niin sitä ei niin kuin siitä kamerasta silleen huomannut, mutta sitten jossain kohtaa siinä livessä se kameramiehen kamera oli silleen vähän kääntynyt, että kun sieltä tultiin niin kuin uudelle kierrokselle, niin sieltä taustalta sitten näkyi, missä se jokeri on, niin sehän oli siis tosi ylhäällä. Siis siinä oli tosi iso se. Ei se nyt ihan semmoista Kouvolan mittaluokkaa niin kuin ollut, mutta niin kuin siis tosi ylhäällä se oli se jokerilenkki siellä sitten taas, missä se oli se lähtölaatta. Oli siis kyllä se niin kuin, no ei se, en mä tiedä, voi olla jopa, että oli vähän korkeampikin kuin Kouvolan, mutta hyvin niin kuin vastaavanlainen.
Joo, kyllä. Iso nousu, mikä sitten kyllä niin kuin siinä sitten, kun sitä kilpailua kun ajettiin, niin se ei kyllä siitä live-kamerasta silleen niin kuin erottunut tietenkään samalla lailla, mutta niin, Joo, taas aika pitkällä matkaa nousi, että se ei silleen kovin jyrkkä ollut, mutta pitkällä matkaa ja alas tultiin sitten silleen nopeasti. Ihan hauska. Joo, kyllä. Näyttikö se vaan siinä livessä niin kuin pahalta, mutta siihen kohtaan, mistä mentiin sinne Jokerille sisään, niin valuiko siihen jotenkin ihan helvetisti sitten sitä hiekkaa siihen alamäkeen tai siihen Jokerilenkin siihen ihan alkupäähän? Kyllähän sitä tuli, kun niitä mutkia oli vähän muutettu, niin se oli niin kuin vähän semmoista just tehtyä rataa, niin se oli vähän irtohiekkaa, niin se irtohiekka siirtyi tietysti siihen siitä niin kuin normivirtaan ajouralta sinne. Joo. Just sinne, mistä lähdettiin Jokerilta. Kyllä siinä niin kuin semmoinen likainen paikka oli. Joo, ja mun mielestä siinä oli niin kuin hämmentävän paljon sitä tavaraa niin kuin jossain kohtaa. Että, kyllä. Joo. Se oli taas semmoisessa montussa, ja sitten ne kaiteet oli sellaiset, että mitään et sitten niin kuin nähnyt sinne juurikaan seuraavaa mutkaa niin kuin Apexin jälkeen pitemmälle, että siellä sitten oltiin vähän oman onnen ja spotterin nojassa sitten ajamassa. Joo. Ainut mutka, minkä läpi näki, niin oli se tosiaan se kakkosmutka siinä heti alussa. No joo, sen näki sinne, joo. Se oli. Harjoituksissa 6. eka ja 6. Oliko minkälaiset olosuhteet harjoitella ja mitenkä ne harjoitukset sitten suju? Nyt oli aika silleen niin kuin sään puolesta harjoituksissa pysyy ihan samana oikeastaan rataa ja sää, että ei siinä mielessä sai niin kuin kokeilla autoa ja säätöjä ja tutustua taas niin kuin normaalisti rataan, että se kanssa se on se suuri haaste ollutkin, että pitäisi niin kuin kaikki tehdä yhtä aikaa. Niin mutta ei, siis oli ihan niin kuin pääsi aika hyvin rytmiin heti sinne, että mun mielestä oli niin kuin ehkä helpoin jopa niin kuin itselle tämä rata niin kuin sopeutua siihen suoraan, että oli kyllä aika ok. Joo. Minkälainen etu siitä oikein, osaako se sanoa, minkälainen etu siitä on, että jos tommosia olisi niin kuin ajanut aikaisemmin, että kun siellä sitten kuitenkin on se pinta tai niin kuin se, mistä ollaan puhuttukin, että kun se pito on tavallaan niin spesiaali vaikka Suomeen verrattuna, niin kuinka helppoa siellä olisi niin kuin suorittaa, jos olisi semmoista niin kuin aikaisempaa tietämystä niin kuin itsellä tiimillä tietysti on, mutta niin kuin sulla itsellä. No, olisi se totta kai helpompaa, että ehkä siinä tulee just se haaste, kun se rata muuttuu niin paljon, vaikka mitä kun aletaan ajamaan kilpaa ja mitä se niin kuin muutaman lähön jälkeen on se pito siellä ja kaikki, niin että siihen se reagointi tavallaan sen auton puolesta, että se on kuitenkin aika pirun tärkeä se auton niin kuin se setup siinä mielessä, onko liukasta vai onko niin kuin sit tosi kova pito, niin sitä pitää muuttaa aika rajusti, niin siihen reagointi semmoinen, että just oikeaan aikaan, oikeaan tavallaan hiittiin sit saisi aina muutettua sen. Niin ehkä se siellä varmaan näkyisi sit se, että pystyisi niinku tavallaan tietäisi mihin se muuttuu ja missä vaiheessa, jos kelit niinku on samat, niin tavallaan se helpottaisi sit sitä, että olisi joka niinku lähdössä olisi tavallaan sit se maksimaalinen tulos otettavissa. Joo, siis en edes valehtele, että olisin Ranskan sarjaa aiempina vuosina niin kuin seurannut, mutta kyllähän nuo niin kuin nimet kuitenkin nyt jotain sanoo, että joku Seanni ja Pailerit, niin onhan ne nyt on ainakin ajanut ihan helvetisti varmasti niin kuin noita ratoja, että, ja varmaan on monia muitakin, niin niille on ainakin sitten ihan selkeä etu siitä, että ne on sitten aikaisemminkin ajanut tuolla paljon. On, kyllä se on just näin. Ja Seannillahan oli siis tosi kova kyyti tänä viikonloppuna, että jos verrataan näihin muihin, niin välillä on ollut vähän hukassa, mutta nythän se oli saanut jostain kaivettua vauhtia hyvin. Joo, ne on ollut muutamassa kisassa nyt tässä, niin on ollut tosi hyvä vauhti kyllä. Kyllä. Jees. Ensin mitä aletaan käymään kilpailua läpi. Alkuerä 1. Trêve de plaisanterie. Quelle légende du rallycross et du sport auto. Et Colin, c'est parti fort.
C'est parti fort et tout de suite. Hein, il s'est mis au milieu de la piste là pour s'ouvrir la trajectoire pour le premier virage. On me rappelle un dernier vainqueur en date, Mayenne. Attention, il va être chaud le pilote finlandais. C'est Damien Meunier là qui va être peut-être bouchonné par Hervé Knapik et Stéphane Deganet. Peut-être falloir prendre le tour joker. Le pilote Tourangeau, attention, pas freiner trop large. On a vu que ça a surpris quelques pilotes depuis le début. Il a réussi. Magnifique freinage pour Damien Meunier. Tout en glisse, hein, jusqu'au tour joker pour Damien Meunier. Il y a de la maîtrise là. Allez, Ritkonen, premier tour. Il a réussi à faire ce qu'avait tenté Romain Barré ou encore Davy Janet. C'est parti fort pour le Finlandais, c'est plus vite là sur le premier tour pour l'instant. Ouais, moins de 38, hein, 37,9. C'est le seul. C'est le seul, 37,915. C'est qu'il est perfo hein, depuis le début de saison, mais il y a toujours eu des petites choses qui n'allaient pas jusqu'à Mayenne où tout s'est aligné pour lui et il a fait une magnifique victoire. Ouais, c'était clairement les conditions qu'il aime. Hein. Il y avait très peu de grippe, beaucoup de pluie en demi-finale et en finale, et c'est là où il a tiré son épingle du jeu, le Finlandais. Allez, Damien Meunier qui gagne une place. Ça c'est Hervé Knapik. 33 647 pour Ritkonen. C'est très vite, c'est parmi les meilleurs. 34,4 derrière pour Deganet, 34,2, 37,5 pour Knapik. Ah ouais, 33,6, je crois que le meilleur temps c'était Jonathan Payet en 33,6. 33,631 tout à l'heure ouais, pour Jonathan Payet. Ah ouais, donc c'est 13 petits millièmes plus rapide que Juha Ritkonen. À savoir que le premier tour était plus rapide pour Juha Ritkonen, le tour du départ. On va voir sur ce chrono là. Il enchaîne 33,7 pour Ritkonen. Il est vite. Je crois que c'est le seul pilote pour l'instant à avoir réussi 2 tours en 33. 9 dixièmes devant. Il a été rapide. Hein, Juha Ritkonen avec la Hyundai du team PGRX. Hyvä lähtö ja heti karkuun muulta. Maalissa eka ja niin myös tuloksissa. No, se lähti hyvin käyntiin. Joo, se lähti. Osui oikeille raiteille, niin miksei. Ei oikeastaan ollut mitään erikoista siis sinällään siinä. Joo, eikä siis, ei näistä nyt niinku, sä et pysty niistä sanoa mitään, en pysty minäkään, eli mennään eteenpäin. Alkuerä 2. Ritkonen, Delaunay et la dernière série du jour, ici à Essay. La finale du samedi soir de la catégorie Reine des Supercars. C'est parti fort pour Julien Febvre à l'extérieur. Oh là là, contact, attention. C'est bon. Pas de tonneau. Allez, c'est coupe de contact. Du coup, qui a pris le meilleur sur Lorenzo. Sur Romuald Delaunay. Julien Febvre. C'est Romuald Delaunay qui est en deuxième position. Ouais, avec la voiture qu'avait Sébastien Loeb le week-end dernier pour ses 50 ans là-bas en Alsace. Avec le DR Racing qui avait emmené la voiture, le covering qui a été rapidement refait, d'où vous retrouvez des couleurs un peu des anciennes années lorsque Peugeot roulait en World RX. Jonathan Payet et là Julien Febvre semble reparti. Je pense. Allez, Juha Ritkonen qui boucle le premier tour en tête, Romuald. On va dire Romu si tu veux. Jonathan Payet et Steven Bossard. 38,3, 38,8, c'est un petit peu moins vite que tout à l'heure encore. Ouais. Allez, le pilote Motul, Romuald Delaunay en deuxième position. Jonathan Payet qui sentait le vent venir, qui s'est dit allez, je prends mon joker. C'est parti pour Jo Payet. Jonathan Payet, le dauphin de Steven Bossard. Le joker est pris par le pilote breton. Et devant Juha Ritkonen. 33,3 pour Ritkonen. C'est vite. 33,6 pour Delaunay. 33,6 pour Bossard. Jonathan Payet lui a effectué son tour joker. Steven Bossard aussi lors du premier tour. Et je sais pas si Julien Febvre est en... Ah non, bah voilà. Julien Febvre malheureusement arrêté là-haut à l'épingle sur le circuit. Oh, Jonathan Payet aussi qui est arrêté. Jonathan Payet qui n'a pas dû voir Julien Febvre qui est arrêté. L'impression que là-haut il y avait 2 voire 3 pilotes qui est arrêté. Oui. Et oui. Il a dû accrocher Julien Febvre au passage ou alors au moment où Julien Febvre a peut-être essayé de repartir, je sais pas. Eh bien, Samuel Peu tout à l'heure qui était resté scotché sur la ligne de départ. Julien Febvre qui est arrêté. Jonathan Payet qui en a perdu dans cette série. Et oui, le championnat n'est pas terminé. On va passer là, Julien Febvre. Oh là là. Ritkonen dans le tour joker. Alors, on est déjà au dernier tour. Hein. Il reste déjà 2. Dernier tour, Simon. Les derniers mètres
de ce samedi après-midi ici à Essay. Et c'est le pilote finlandais à nouveau là, qui évite. Troisième temps pour Juha Ridkonen à 5 dixièmes. Tasainen lähtö ja siitä kertoo se, että Febreau keilattiin heti pihalle ekassa mutkassa. Sä kuitenkin selvisit siitä tilanteesta. Lähtöhän oli sulle ihan simppeli ja johdit sitä alusta maaliin saakka, mutta takana oli hässäkkää. Febreau pääsi liikkeelle sen lähdön kolaroinnin jälkeen, mutta joutui sitten keskeyttämään ja auto jäi aika pahaa paikkaa radan loppuosuudelle, missä oli tiukka alamäki oikea jokerin sisäänmenon kohdalla. Olisiko se nyt sitten joku mutka 6 tai 7 tai joku tämmöinen. Säkin joudut tietysti siinä hidastamaan, mutta Jonathan Paileri eli Ranskan Joni-Pekka Rajala osui siihen Febrean autoon, mutta mikä hämmentävintä, se ei saanut siitä mitään penaltia. Tosi hämmentävä tilanne. Joo, en tiedä miten tuolla menee se sääntö tuosta niinku liputettu esteeseen törmäämisestä. No, Suomessa on mustan lipun ja haukut siihen päälle. Joo, kyllä sieltä se saa kotiin lähteä siinä vaiheessa. Joo. Mutta ei, ilmeisesti ei tullut mitään siitä. En tiedä saiko nuhteluita tai muitakaan, mutta ei se ainakaan niinku aikasakkoa sitten mitään saanut. Niin, tosi hullua. Niin, mutta oli pahassa paikkaa se auto, sitä ei nähnyt sieltä muuta kuin siinä vaiheessa, kun tavallaan lähti jo kääntymään sinne. Että. Joo, tosi paha paikka, eikä siinä niinku silleen mitään, että ei sekään nyt siis Paileri ei niinku varmasti tahalleen osunut, mutta siis kyllä mä niinku tosi paljon hämmennyin siitä, koska sitten taas tässä samassa kisassa eri alkuerässä ja eri päivänä niin limppuu, kun Seanni osui, niin se sai siitä 5 sekunnin penaltin. Joo. Niin sitten Paileri ei saanut tosta niinku mitään, niin kyllä se pikkusen ihmetytti, mutta sitten mä muistin, että hei, se on se Ranskan Joni-Pekka Rajala, ei tietenkään saa. Se on ihan selvää. Ei vaan, vitsihän tämä oli, mutta siis, no ihan sama. Hämmentävä tilanne vähän, koska niitä kuitenkin näkee aika harvoin, että nyt siihen liputettuun esteeseen osutaan. Kyllä. Ja sehän osui ihan kunnolla, että se joutui käymään niin kuin pakilla ja kaikkea, että kyllähän se niin kuin yllätti se auto niin kuin senkin, ja sullakin nyt varmaan pikkusen siinä sitten ehkä se ajolinja ja rytmi sitten kärsi, että sä olit maalissa ensimmäinen, mutta sitten tuloksissa 3. Ei isolla erolla, mutta pienet erothan tuolla ratkaiseekin nuo kärkisijat. Kyllä. Joo, kyllä se, niinku, se varmasti vaikutti siihen, kun joutui pikkusen ajamaan sitä puhtaalta uralta pois, niin sitten ei päässyt oikein lähteä sitten, niin kyllä se niinku aikaa tietysti vei siinä. Ja ensimmäisen kerran, kun siihen tuli, niin silloin varsinkin, kun ei tiennyt yhtään mikä siellä on, kun niin sen verran spotteri kerkesi hiihkasta vaan, että siellä on auto ja sitten vähän niin kuin varovasti kurkki, että no missään se on. Joo, niin ja sitten justiin toi ollaan rataa, että kun perkele, kun et näe niin kuin mitään sinne, niin kun ei voi niin kuin joka paikkaa nostaa kuitenkaan. Kyllä. Ja sitten pitää niin kuin luottaa, että kyllä siellä sitten niin kuin liputetaan, jos siellä todella auto on jossain, mutta kun toskin kävi just silleen paskasti, että se lippupiste, niin se oli niin kuin melkein siinä niin kuin samassa kohtaa kuin se autokin, että ne lippumiehet oli 3 metriä ottanut siitä vaan etäisyyttä sitten sinne eteemmäs. Kyllä. Joo, ja sitten siellä yhdellä, sen mä kerkisin rekisterit, siellä yhdellä lippumiehellä oli semmoinen nuolitaulu, niin se sitä näytti, mutta eihän mä en tiedä, mitä se sillä tarkoittaa, niin kuin pitää hajua. Että. Mutta hei, tiedätkö, me katsellaan ihan samoja asioita, koska mä pongasin kanssa sen taulun ja mä niin kuin jään miettimään, että meinaako toi sitä, että se este on tuolla päin vai tuolta puolella, että se pitää ohittaa, koska sitten mä jäin sitä niin kuin miettimään ja mitä eteemmäs se kisa meni ja sitten kun tuli muitakin keltaisia lippuja muissa lähöissä, niin sitten vaikka ne näytti sitä nuolta ihan kumpaa suuntaa tahansa, niin sitten esimerkiksi joku semi oliko se sitten se limpun semi vai mikä olikaan, samassa paikkaa oli auto, niin sitähän meni niin kuin 2 puolta, sitä estettä meni ne autot siitä. Niin joo. Se on kyllä jo myös vähän hämärän peitos, että mitä se nuoli tarkoitti. Se on varmaan ranskalaisille ihan päivänselvä asia, mutta ei mulle, mutta ei näköjään sullekaan. Ei ole mullekaan, joo. Se on hyvä tietää, koska sä oot kuitenkin ollut siellä paikan päällä ja sullekaan se ei ole selvää, niin mä en tunne itteeni yhtään niin tyhmäksi kuin yleensä. Joo, no mutta ei siinäkään niin kuin lähdös sinällään ollut mitään erikoista, mutta tosiaan niin toi itse asiassa
mä Limpunkaan kerkesin jo soittelemaan ja senkaan just niin kuin puhuttiin siitä, että tuollahan ei sitten niin kuin keltaisella niin ei niin kuin nosteta ollenkaan. Niin sitä on sitten vähän jännä, kun sitten Suomessa on niin kuin tottunut siihen, että siitä tulee sitten heti niin kuin sanominen, jos et nosta. Joo, sekin pitäisi varmaan itsekin niin kuin ihan oikeasti tavallaan selvittää, että mikä se sääntö on. Siis Joo. Ei vaan ole tullut mieleen, mutta siellä ei hiljennetä. Että siellä Joo. kyllä vetää niin kuin, ihan niin kuin täyvetaulussa. Mä en tiedä, mikä se oikea tapa on, niin kuin oikeasti olisi sitten. Että. Joo, no siis kun ei toi, niin kuin, mä ymmärsin niin kuin Limpun puheesta, että se olisi niin kuin silleen, että kun sä oot ekan kerran ohittanut sen esteen, niin sit ei niin kuin ainakaan enää tarvi hiljentää. Jotenkin tälleen ehkä. Mutta niin kuin tosiaan, niin kyllä mä uskon sen, että se on niin kuin helvetin vaikea, että kun on tottunut siihen, että kun säkin oot niin kuin vuosia ajanut ja itse tavallaan vähän niin kuin kouluttanut siihen, että kun tulee keltaiset, niin ei nyt niin kuin ihan ykköselle asti kelata sitä vauhtia, mutta tietysti hiljennetään ja niin edelleen. Niin sitten on varmaan tosi on vaikea oppia pois sitten semmosesta. On, eikä se mun mielestä kuitenkin aina kun keltaiset liput on, ja varsinkin tuplaliput siellä sitten on, niin kyllä se on niin kuin vähän otettava silleen, että kerkee sitten reagoi, että mikä siellä ikinä onkaan se tilanne. Niin. Ei se mun mielestä, niin kuin, ei sinne voi ihan vaan syöksyä. Ne on kuitenkin ne vauhdit niin kovia, että siellä sattuu vahinkoja. On, joo, en tosiaan tiedä, että no, mutta ei siellä kukaan kyllä mitään semmoisia penalteja saanut ainakaan noista hommista, että se on vähän huono tapa, mitä ei kyllä kannata opetella. Että, joo. Ja tietysti eihän toihan ei edes ollut silleen nyt varmaan mikään pahin paikka, mutta en tiedä, että on varmaan kerennyt katsoa niitä livejä sen kummemmin, mutta olisiko ollut Limpun semissä, kun sitten siinä oli toi Paileri oli keskeyttänyt, niin sehän oli keskeyttänyt silleen vähän sieltä kameroiden niin kuin ulkopuolelle, mutta se oli semmoisessa tosi vauhdikkaassa paikassa kanssa. Että joo, se oli semmoisessa, niin kuin, ja se oli vielä semmoinen notkelma. Niin, semmoinen se vähän keveitä. Alas, joo, se hyppää siitä ja siinä on jo kuitenkin vitonen ollut pitkän matkaa päällä, että sinne tullaan tosi kovaa ja mä näin sen, kun se sieltä lähtöviivalta, kun se Paileri tuli peräältä siihen kaiteeseen ja se auto jäi siihen ja sitten mietin vaan mielestä, että missä, niin kuin tuolla tietää, että se on tosi ahas se paikka siellä ja tullaan kovaa, että kun ne tulee sitten seuraavalla kierroksella, että toivottavasti ne kaikki mahtuu sieltä, mutta hyvinhän ne näköjään mahtuu. Joo, kyllä. Se oli vähän määrän näköinen, kun sieltä kaiteen takaa näkyy auton katto ja sitten niin tietää suunnilleen, mistä kohti se tulee se rata. No, toivotaan, että siellä nyt sitten joku saa sen selvitettyä sulle, että mitä silloin kuuluu tehdä, niin onhan se hyvä, että se sitten viimeisessä kilpailussa on ainakin ihan varma, että miten toimitaan. No aika vähän noita tilanteita ollut, niin ei ole varmaan sen takia tullut mieleenkään. Että, yllättävän vähän. Tosi vähän on ollut keltaisia lippuja. Ja ylipäätään semmoisia laiterikkoja tai kolareita, että sitten siellä monesti, että jos on kolaroitu, niin sitten tosi moni on kyllä päässyt jatkamaan, mitä on ollut noita hässäköitä. Joo. Sitten sunnuntai-päivä ja keli oli tehnyt muutoksen jossain kohtaa. Siellähän sato vettä, vähän niin kuin Ranskassa kuuluu sataa vettä, että se on tänä kesänä ollut kilpailuissa. Se on ollut joku ihmeellinen sääntö, että toivottavasti kukaan ei nyt vedä tästä semmoisia johtopäätöksiä, että siellä niin kuin 2 päivän välein sataa vähintään vettä. No sillä se on tuntunut, että niin kuin jompana kumpana päivänä vähintään 100. Joo, kyllä. Niin ja eihän teilläkin, niin vaikka teillä olisi ollut 2 kuivaa kilpailupäivää, niin sitten ainakin mennessä tai lähtiessä niin on vettä satanut, että kyllä. Aina jossain kohtaa. Ja on siellä aika kosteet yöt jo alkaa olla, niin kyllä se aamulla on se rata joka tapauksessa määräkäsellä. Joo, mutta eikö siellä päivällä, onko siellä ihan teepaitakelit kuitenkin vielä? Aika lähellä, joo semmoista 19 oli. Niin, että siellä on ihan mukava vielä. Mutta ei se hyvin pitkä, kyllä sielläkin oli tosi kylmää. Joo, totta kai illalla tulee sitten aikaisin kylmä. Niin. Joo, heti kun aurinko laskee. Ja mä oon katon niin juntti, mä en edes tiedä, onko tuolla niinku lunta talvella, eikä tuolla mitään luntaa. Ei kai siellä. Niin, ei mitään käsitystä. No, onneksi tää ei ole mikään Volkevestin spin-off-sarja, vaan me puhutaan rallycrossista. Joo, ei siellä talvella ajetä siellä. Joo, niin. Tai lumeessa ei ajetä. Niin, ehkä ei jossain vuoristossa sitten. Mutta. Kyllä. Joo.
kai siellä on niin, talvella on vähän sellainen, mitä nyt näkee tuolta jostain Monte Carlo rallista, niin vähän semmoiset olosuhteet, että vuoren päällä on lunta ja alhaalla ei ole. Joo, varmaan tämmöistä. Alkuerä 3. Konen au milieu, là, parti comme une fusée, le pilote finlandais. Devant Limatainen, Romuald Delaunay et Davy Jeannet un petit peu enfermés avec Fabien Paillet là-bas. Et la fusée finlandaise qui est partie. Les fusées finlandaises qui sont parties. Les deux Hyundai qui emmènent Romuald Delaunay, le champion de France en titre, et 4e devant Fabien Paillet. Et Davy Jeannet qui va plonger dans le tour joker. Il fait l'extérieur à tout le monde. Ouais. Allez, ça piquait Davy avec la belle Skoda ex-Euro-RX, pilotée par un certain Andreas Backrud avec le pilote JMS qui en ressort proprement, le métronome du centre de la France qui va essayer de revenir dans le match. Il est maintenant libéré, le champion de France du Tour Joker. Un autre champion de France, c'est Fabien Paillet que vous avez à l'image qui arrive au virage T2. Delaunay juste devant lui. Ils suivent à distance les deux pilotes PGRX. Davy Jeannet un petit peu plus loin, mais lui il a déjà effectué son Tour Joker. On va voir si Davy Jeannet réussit à remonter. Allez, ça se passe bien pour les deux Finlandais et pour Mika Limatainen qui connaît bien ses Hyundai. Il a un autre modèle. Il roulait avec cette voiture cette année en Euro-RX. Il a terminé 5e de la saison 2024. Donc il est dans le match aussi, le Finlandais. Derrière un autre Finlandais, ce sont les étrangers qui emmènent les Français. Konen dans ces conditions, il est fabuleux. Hein. Comme à Mayenne, 35,5. 35,5 pour le pilote finlandais. C'est plus vite que Bossard encore tout à l'heure. Ils sont forts les Finlandais et il est fort Juha, t'as raison, ça y est, le déclic est arrivé chez Juha Ridkonen depuis cet été. Il a eu un début de saison un peu malchanceuse on va dire. Et là ça y est, il est dans le match. Romuald Delaunay dans le Tour Joker. Il rentre assez large. Allez, c'est propre. Allez, la descente, vous imaginez hein, Juha Ridkonen qui était 4e, qui avait 5 points de retard sur Samuel Peu. Davy Jeannet à l'extérieur et c'est lui qui ressort devant. Ridkonen, 35,4. 36,1 pour Limatainen, 35,9 pour Paillet. Ridkonen le plus vite. Lui qui était déjà en tête au classement intermédiaire hier soir, le pilote finlandais. Il s'est levé ce matin du bon pied. Il aime ces conditions humides, Juha Ridkonen. Il demande que ça. Allez, le virage du raccordement, ça se passe super bien pour Juha Ridkonen. Même chose pour Mika Limatainen qui en termine. Et les Finlandais. Fabien Paillet, Romuald Delaunay au coude à coude dans le virage de raccordement. Et jusqu'au bout. Et Juha Ridkonen qui claque le meilleur temps. Le meilleur temps pour un Finlandais. Siitä jatkettiin, mihin lauantai jäätiin, eli lähdöstä kärkeen ja maalissa ensimmäinen, niin kuin myös 3. alkuerän tuloksissa. Kattelin aikoja, niin olihan toi ihan huippusuoritus. Ainut, joka pystyi vastaamaan vauhtiin, oli tallikaveri Steveni, joka oli noin 60 sua hitaampi, mutta sitten siitä seuraavat oli 2,5 sekuntia ja sitten vielä hitaampia, että ihan perkeleen kova yrkkä sitten semmoiseen vähän raspaseen keliin. Se ei vissiin mikään ihan älyttömän märkä niin kuin ollut, mutta märkä joka tapauksessa. No silleen puolittain jo, että vähän niin kuin alkoi olla ajo-urat kuivana, ainakin osittain. Niin semmoisessa tietysti semmoisessa kelissä niin kuin herkästi saa eroja, jos vaan luottaa siihen autoon ja renkaaseen. Niin se jos toisella vähän sakkaa, niin se on sitten niin kyllä siinä ero tulee. Toinen varoo vähän enemmän. Näin se vaan menee. Kyllä, joo. Sitten alkuerän 4. En phase finale, 5 voitures World RX. Et c'est parti! Oh, Steven Bossard qui est bien parti. Steven Bossard devant Juha Ridkonen et qui devance Limatainen. Julien Febvre qui est 4e et devant le champion de France son titre, Davy Jeannet. Allez, c'est les 3 Hyundai qui mènent le bal. Derrière, Julien Febvre, Davy Jeannet. Et c'est parti sur un rythme de fou. Nous sommes que dans le premier tour. Allez, attention dans ces conditions à ne pas faire d'erreur. Davy Jeannet qui va faire l'extérieur à tout le monde. C'était chaud. Ouais, c'était chaud. C'était chaud, mais c'est passé. Allez, Davy Jeannet, le pari osé du champion de France. Il a raison de prendre le Tour Joker dans le premier tour. Devant, c'est parti pour la Hyundai. Les 3 Hyundai du team PGRX. Avec Julien Febvre qui a peut-être passé.
Oui, il est passé sur Limatainen. Alors, est-ce qu'il y a un souci peut-être pour Limatainen? J'ai un petit doute sur le rythme du Finlandais, qui est maintenant 4e. Julien Febvre, qui est pour l'instant 3e. Petit accrochage avec David Janet tout à l'heure lors du premier tour, mais je pense pas que une incidence sur la voiture. Allez, pas de changement sur la tête de course. Julien Febvre, le commentateur de la F1 sur Canal+, de retour ce week-end pour son 2e meeting de la saison. David Janet, ouais non, attendez, là, on a Bossa, Ridkonen, Febvre, Janet et Limatainen. Peut-être qu'il y a un souci. Il a arrêté. Il arrive, il est au ralenti. Ouais, il y a un souci pour le pilote finlandais qui nous a rejoint ce week-end. Et devant, c'est Steven Bossard qui mène le bal. 888 pour Bossard. Crevaison pour le Finlandais. Enfin, pour l'autre Finlandais, c'est bon. Pour le deuxième Finlandais. Oui, c'est sûrement dû au contact avec David Janet là-haut à l'épingle. Les deux roues se sont touchés. Et puis David Janet sur le tour principal qui ressort juste derrière Ridkonen, juste devant Febvre. Allez, donc on attaque déjà le dernier tour. Dernier tour devant Bossard, lui qui n'a pas pris le tour joker, va essayer de creuser l'écart. Ridkonen 2e, Janet 3e, Febvre 4e. Allez, le dernier tour de cette série, on va attaquer, voilà. Et là, pour répondre à une de vos questions, on frôle avec les 180 km/h sur cette partie. 180 km/h pour Steven Bossard. Il a pris une certaine avance, Steven Bossard. Il rentre un peu large, attention dans l'épingle. Eh ben, il ressort bien les roues droites quand même avec l'élan, ça va. Oui, voilà, il va garder de la vitesse. Il ressort devant son coéquipier Juha Ridkonen. David Janet qui est vraiment. Il revient de loin, David Janet. Il était 5e. Il était 5e au premier virage. Et Steven Bossard qui fait le meilleur temps. Steven Bossard qui fait le meilleur temps de cette. Steveni sai vähän paremman lähön ja meni kärkeen. Saatit kakkospaikan ja tilanne pysyi muuttumattomana maaliin asti. 4. alkuerän tuloksissa kuitenkin toinen, eli oli tämä selkeästi myös nopea lähtö muihin verrattuna. Sadekin oli loppunut jossain kohtaa ennen tätä lähtöä. Joo, se oli. Taas niin kuin silleen, kun tuo keli muuttuu, sataa ja paistaa aurinko, niin lähtölaattakin on niin erilainen, kun toinen kohta on varjossa ja toiseen paistaa aurinko, niin se kuivuu niin epätasaisesti, niin se on vähän hankala aina, että onko se niin kuin sit, tai mistä paikalta pääsee tai joutuu lähtemään, niin vaikuttaa äkkiä aika paljon. Joo, ja siis kyllähän teilläkin tietysti, niin säkin oot tiimipelaaja, niin ei sulla nyt varmaan ollut niin kuin mielessäkään, että sä olisit sitten sen Stevenin kanssa alkanut siinä lähdössä sitten mitään vääntämään. Että no turhapa siinä on joo, joku sitten kuitenkin, ne oli ne aiemmat alkuerät jo niin hyvät, sen tietää, jos sä ajat siinä Stevenin perässä lähellä maaliin, niin ei sieltä niin kuin huono aika tule. Ei tule, ei. Alkueräpisteessä 1. Erittäin kelpo suoritus. Siitä oli hyvä lähteä kamppailemaan sarjataulukossa ylöspäin. Kyllä. Pailerilla ja Pööllä oli pikkusen vaikeuksia, niin itse kun saisit hyvän onnistumisen, niin oli tietysti ihan kiva. Joo, ja ihan ei mikään superhyper 4 alkuerä, mutta siis niinku kuitenkin ihan selkeä voitto kuitenkin sieltä, että ei mitään niinku ongelmia, niin totta kai se niinku hyvä fiilis jatkaa siitä sitten sitä päivää. Niin on. Semifinaaliin sitten ja c'est reparti avec cette seconde demi-finale. Allez, c'est parti. Juha Ridkonen qui prend un super départ. Avec Romuald Delaunay. Et ça chafouine Romuald Delaunay avec Philippe Malouin, David Janet qui traverse l'herbe. Et puis avec Eddie Benezet pour prendre la 3e place. Et Samuel Peu qui passe devant aussi. Et tête à queue d'Hervé Knappik. Le tête à queue d'Hervé Knappik et Sidi Benezet qui est devant le champion de France en titre. Samuel les champions 2023. Allez, Ridkonen, Malouin, Peu, Janet qui fait l'extérieur à tout le monde et qui prend le tour joker. Même chose pour Damien Meunier. Oh là là, c'est parti encore dans un rythme de fou, Simon. Ça rentre fort dans le tour joker. Dans cette seconde demi-finale, encore pleine de surprises. C'est pas fait, encore 6 tours et même 5 tours maintenant pour cette seconde demi-finale. Ça va être chaud. Et tous les pilotes sont décomplexés là. Ah oui, on lâche tout. Vraiment des demi-finales de dingue. On lâche tout. Samuel Peu qui est derrière Philippe Malouin. Juha Ridkonen, à nouveau le Finlandais qui est devant. Qui se retrouve à l'intérieur de Philippe Malouin. Attention, hein, c'est chaud. Et regarde, les parties en asphalte sont parfaites au niveau de l'adhérence et du grip.
Ça roule fort et sur les parties en terre, peut-être Samuel Peu. Oh, attention, il a mordu le talus à l'intérieur, Samuel Peu. Attention. Et Joker pour le pilote de Varade. Il est en feu, là, le pilote pour de Samuel Peu qui était 3e avant d'arriver ici sur le circuit des Ducs. Ça va être chaud jusqu'au terme de cette demi, Simon. David Janet et Damien Meunier qui font course commune. Ils ont pris le tour Joker dès le premier tour. Samuel Peu qui ressort juste derrière Damien Meunier. Et pareil, Philippe Malouin à l'attaque, qui même en dehors de la trajectoire et des vibreurs. Samuel Peu derrière Damien Meunier. On vous rappelle, vous les avez en l'image. 4 pilotes ont pris le tour Joker. Janet, Meunier, Peu et Knapik. On a du 36-3 pour Meunier, on a du 36-3 pour Ridkonen. Ça va très très vite, c'est parti très très fort dans cette seconde demi-finale. Allez, donc l'avertissement, les drapeaux jaunes, puisque qui est reparti? Les drapeaux jaunes qui ont disparu. Eh ben, peut-être Eddy Bénézé qui a peut-être... Non, Eddy Bénézé, bien l'image. C'est Hervé Knapik qui était en contrebas, parce que les décos se ressemblent entre la 208 et la DS3. Et voilà, Eddy Bénézé, pour son retour cette année, sa 2e épreuve de la saison, il est dans le match. Allez, ça se resserre entre Eddy Bénézé, David Janet et Damien Meunier. Ils sont tous les 3 dans un mouchoir. Quant à Rayuar Ridkonen, il a pris quelques longueurs d'avance. Philippe Malouigne aussi esselé. C'est pour la 3e place, la grosse bagarre. Là, les 4 pilotes. Quelle bagarre! Une 208, une Skoda, une Polo et une autre 208, celle de Samuel Peu. 4 dans une bagarre de fou. 4 pour 2 places sur la finale. C'est très serré, les 4 pilotes. Regarde ça, regarde ça. Ils sont collés contre pare-choc. 4 dans un mouchoir, 4 dans un sandwich là au niveau de l'épingle. Et on continue sur le rythme dans cette demi-finale. Oh, attention, ça glisse beaucoup pour Philippe Malouigne. Il reste 2 tours. Il faut tenir. Eddy Bénézé, David Janet qui lui met une pression énorme. Allez, un tour est l'arrivée avec David Janet, le champion de France 2023, puisque depuis quelques secondes, nous connaissons le champion de France Supercar 2024, qui est Steven Bossard. Allez, ça continue avec là, ça va se jouer, peut-être, regarde, peut-être, est-ce qu'il y a une faille, est-ce que David Janet va peut-être y aller, le Joker qui est pris par Eddy Bénézé. Et on va retrouver donc potentiellement qualifié Rayuar Ridkonen, Philippe Malouigne, David Janet, Damien Meunier. Et Samuel Peu qui serait non plus peut-être pas en finale. Pour l'instant, il ne l'est pas. Ouais. Philippe Malouigne n'a pas pris le tour Joker. Il va encore se passer quelque chose dans le dernier tour. Il va se passer quelque chose puisque le renard des surfaces, Samuel Peu, a pris son tour Joker tout à l'heure. Rayuar Ridkonen, qu'on oublie, qui est déjà devant, loin devant. Loin devant, et le pilote finlandais, très loin devant. Allez, les derniers mètres avec même Rayuar Ridkonen qui revient sur Hervé Knapik, malheureux avec un tête à queue au début du premier tour. Et la conclusion et le drapeau à damier et la victoire ici de Rayuar Ridkonen en demi. Attention à la sortie du tour Joker. C'est qui? C'est qui? C'est qui? Samuel Peu. David Janet, Damien Meunier, Samuel Peu qualifié pour la finale. Paalulta hyvä startti ja karkuu. Suvereeni suorittaminen semissä ja maalissa eka. Toisena tulleeseen Seanniihin eroa yli 6 sekuntia. Se oli sellaista rytkösmäistä suorittamista mun mielestä. Joo, siinä taas oli se, niin kuin siellä pikkusen tihutti vettä ja aika pitkään seurattiin sitä, että mitä me tehdään. Ja no sitten päätettiin lataasta siihen semmoinen puolikuiva setappi autoon ja kuivan kelin pyörällä. Ja aika hyvä ratkaisu olikin. Moni ajoi sadepyörällä ja taas edellinen semikin ollut, niin silläkin oli aika puolittain jakautu se. En tiedä, oliko jopa kaikilla muilla sadekelinpyörät paitsi Stevenille. Ja sitten vähän Stevenillekään ei ollut ihan paras startti eikä sitten vauhtikaan ihan riittänyt, niin vähän itsekin huolestutti, että olikohan väärä valinta, mutta siinä en tietysti enää voinut tehdä mitään, että se oli vaan lähettävä menemään ja luotettava siihen, että se riittää. Ja riitti aika helpostikin, että oli kyllä sitten ihan niin kuin oikea valinta. Joo, ja siis mitäs, tämähän, kuten sanoin, niin ihan silleen jälleen suvereeni lähtö, että siellä ei mitään hässäköitä ja hyvä startti ja tämmöisten suoritusten jälkeen on huippufiilis lähteä sitten finaaliin, että varmaan sellainen voittamaton fiilis siinä kohtaa. Tää tulee semmoinen tunne, että nyt kaikki natsaa. Niin, siis semmoinen, niin kuin, että tuolla jos vauhti on hyvä, niin ainakin semmoinen luotto sit siihen, että jos ei tapahdu mitään erikoista, niin vauhdillisesti voisi niin ajaa siitä voitosta. Sitten finaali ja Rallycross France. Le dernier drapeau vert du jour, la dernière finale de ce meeting 2024 ici à Essay. C'est parti! C'est parti! Le bon envol de Julien Febvreau. Julien Febvreau qui est devancé par Rayuar Ridkonen. Une nouvelle fois le Finlandais, il est là.
Il est parti très fort, David Janet à l'extérieur de Fabien Payet. Attention dans droite, Fabien Payet qui prend le dessus sur David Janet et Steven Bossard qui en profite aussi. Regardez comment la vitesse de ces supercars dans ce rythme de fou. Et attention, Juha Raikkonen, lui, il est parti devant, il a déjà une longueur d'avance. On sait qu'il est très fort cette fois. C'est clair. Ça passe fort pour Damien Meunier à l'entrée de ce tour joker. Steven Bossard, David Janet, Samuel Peu. Allez, tour joker qui est pris par Damien Meunier dans le premier tour. Même chose pour Mikaeli Matainen. Pour Steven Bossard, David Janet qui est dans le pare-choc arrière du nouveau champion de France. Samuel Peu aussi à l'attaque. Et ça passe pour David Janet à l'intérieur. Il passe le champion de France 2023 qui passe le nouveau champion de France. Quelle bagarre entre la Skoda. Ça décolle et même Samuel Peu est passé. Samuel Peu est passé aussi sur Steven Bossard. Et regardez sur le toit de la Hyundai, les couleurs bleu, blanc, rouge sur le toit du nouveau champion de France de la catégorie reine des supercars. Elle est devant toujours Juha Raikkonen. Et un balai qui vole. Juha Raikkonen, Julien Febvre, Fabien Payet, il y a deux groupes là. Et puis le deuxième avec David Janet, Samuel Peu et Steven Bossard. David Janet qui force, qui va essayer de revenir sur les 3 premiers, ça se voit. Allez, ça fonce pour Juha Raikkonen. Julien Febvre en deuxième position. Allez, encore 4 tours dans cette finale. Raikkonen, Febvre, Payet, Janet, Peu, Bossard. Quel plateau, quelle finale. Et l'écart est presque stabilisé, mais c'est pas fait entre Fabien Payet et Julien Febvre. Il n'y a pas beaucoup d'écart. La moindre erreur se paiera cash, ça c'est sûr. Tout le monde est en embuscade là. Le champion de France 2023, tu as mis une pièce tout à l'heure sous David Janet, qui est pour l'instant en 4e position. Julien Febvre qui essaie de garder et de stabiliser l'écart avec Juha Raikkonen. C'est difficile de revenir sur le pilote finlandais qui est parti très fort et qui ne fait pas d'erreur pour le moment. On est à la mi-course, Cyril. Ouais, on a même passé maintenant le cap de la mi-course. Pour l'instant, pas de joker entre les premiers. On va peut-être aller au terme de cette finale, à moins que ça se déclenche peut-être dans le tour qui arrive. Attention, il ne faut pas faire d'erreur, il faut maintenir ce rythme. Ça va très très vite pour les pilotes de tête, mais il faut maintenir ce rythme, ne pas faire l'erreur. Ça va être très très vite, on est même sous la barre des 34 secondes. David Janet en 33 950. C'est David Janet qui est le plus rapide dans le dernier tour. On voit qu'il revient légèrement, David Janet qui est pas très loin de la 3e position de Fabien Payet. On va voir si maintenant la stratégie du tour joker va changer les choses. Eh ben oui, regardez, vous avez comme nous les yeux rivés sur votre écran, ça ne change pas, tout le monde continue. Ils vont aller jusqu'au bout peut-être, sauf dans le tour qui arrive forcément. C'est, mesdames, messieurs, l'avant-dernier tour. Chers amis, restez avec nous. Alors que le nouveau champion de France, Steven Bossard, essaye de suivre Samuel Peu. C'est chaud là, c'est chaud. Steven Bossard revenu dans le pare-choc de Samuel Peu. Attention, Samuel Peu qui écarte légèrement. Non, ça reste devant. Vite, la tête de course. David Janet qui est presque collé à Fabien Payet maintenant. Ça y est, la tête de course dans le pare-choc arrière. Qui va dans le joker? Allez, il faut nous montrer devant. Et ça continue? Non, ça continue, regardez. Fabien Payet dans le tour joker. Fabien Payet dans le jock. Qui va ressortir derrière le champion de France? Oh, il part à demi-détail. Mais il rattrape. Il perd légèrement du temps. Dernier tour. David Janet va forcer, lui, attention. Dernier tour de cette finale. Qui va remporter l'épreuve d'essai? Le dernier tour. Chers amis sur la chaîne YouTube, vous vivez les derniers mètres de cette finale ici sur le circuit d'essai. Juha Raikkonen qui va devoir plonger dans le tour joker, tout comme Julien Febvre. Et David Janet. Oh, ça freine tard pour David Janet, ça freine très tard. Ça va sortir à quelle place? Juha Raikkonen, il n'y a pas de problème, il file vers la victoire. Là, ça passe dans le gauche. Une nouvelle victoire. Pour Febvre, 3e place pour Janet. Attention, ça va être chaud avec Fabien Payet qu'on voit devant. Victoire de Juha Raikkonen. 2e place pour Julien Febvre et la 3e place pour David Janet. Quelle finale! Une nouvelle victoire d'un Finlandais. Et ouais, Juha Raikkonen, 2e victoire consécutive après Mayenne. Eh bien. Tähän voisi melkein copypastettaa tuon äskeisen, eli paalulta kärkeen ja suvereenilla suorittamisella voitto kotiin. Ainut mikä muuttui, niin nyt muut otti vähän itseään niskasta kiinni ja toiseksi tullut Julian Febvre oli enää 2,2 sekuntia sua perässä. Mutta se oli ainut asia, mikä siinä muuttui, että mahtava homma jälleen kerran. Joo, se oli hyvä startti ja pääsi keulaan, niin mutta oli sille aika vauhdikas kuitenkin se finaali, että siinä ei hirveätä eroa, se oli tosi hyvä niin kuin vauhti kaikilla muillakin. Ja sille erikoinen, että ei hirveästi kukaan ei taktikoinut mitään, mutta vauhti oli semmoista jotenkin sopivaa tai niin kuin kaikille suunnilleen samaa, että siellä ei niin kuin
kukaan ollut selkeästi kuitenkaan nopeampi tai muuta. Että se meni vähän semmoisessa jonopyörän ajamiseksi kaikilta. Että. Niin, sellainen virheetön lähtö, se oli niin kuin kaikin puolin, että kun katsoo kierrosaikoja, niin siellä mennään niin kukaan ei niin kuin oikeastaan tehnyt mitään kummempia virheitä, että Kyllä. Puhdas lähtö kaikin puolin. Joo, kyllä, se oli just näin. Joku voisi sanoa, että jopa vähän ehkä tylsäkin, jos katsoo sitä, mutta kun ei tapahdu mitään. Niin, ja kyllähän jossain kohtaahan me sunkaan puhuttiinkin niin kuin siitä, että jotenkin tuolla on vähän sellainen niin kuin kulttuuri, että ajetaan silleen konservatiivisesti ne alkuerät ja sitten siinä semissä ja finaalissa, missä pitää ajaa niin kuin sijoitusta, niin sitten siellä voi niin kuin tapahtua ihan mitä vaan. Niin tämä oli nyt sitten sellainen ei mitään vaan, että siellä ei kyllä niin kuin, tosi siistiä ajamista kaikin puolin ja tietysti kun on tuommoinen tasainen keli, niin sekin vaikuttaa siinä, että siellä nyt ei sitten mitään ajovirheitä eikä mitään muitakaan hässäköitä sitten juurikaan tapahtunut, että limpulla nyt olisi ollut ehkä sellainen kamikatse syöksyminen mahdollista tehdä siinä toisiksi viimeisessä mutkassa, kun oliko sitten Pöö ja Steveni, ketkä siinä vähän vielä sladitteli, mutta Mikakin älysi, että tästä olisi ihan hyvä juttu, kun ajaisi vehkeet ehjänä maaliin, eikä kolaisi ketään pihalle, että kyllä. Kaikki olisi tyytyväisiä. Kyllä. Tämän viikonlopun suorituksella maksimaaliset pisteet 41 kappaletta ja nousu sarjassa kakkospaikalle. Tallikaveri Steveni varmisti mestaruuden tuona viikonloppuna ja siitähän sä et voi tietenkään enää kamppailla, mutta olihan tämä sarjaa silmällä pitäen mahtavaa suorittamista, kun just ne, joidenka piti alisuorittaa, myös alisuoritti ja sun kun piti suorittaa hyvin, niin sä pystyit siihen. Kyllä, joo, se meni kyllä justiin todella hyvin, että iso oli pisteero tietysti tuonne lähtiessä, mutta äkkiä se vaan sitten kääntyy, että siellä kuitenkin jaetaan niin paljon pisteitä ja jos onnistuu, niin onnistuu ja sitten jos vähän toisella on epäonnea, niin se kyllä näkyy tuossa heti. Kyllä. Harmi siis sinällään Steveni päässyt vähän karkuun tai varmisti sen mestaruuden, että siitä ei voi taistella, mutta jos vähän palaa taaksepäin, niin Loheakin sitten kun olisi saanut sen kakkossijan pitää, niin nyt olisi tilanne ihan toinen. Mutta joka tapauksessa niin Pailerille 11 pistettä tippu kolmanneksi ja Pöölle 14 pistettä tippu neljänneksi nyt tämän kilpailun jälkeen. Niin sulla on nyt eteen, tai ei eteen, vaan siis taaksepäin on matkaa 8 pistettä Paileriin. Se ei tietenkään merkkaa juuri mitään tässä kohtaa, mutta parin viikon päästä se voi jotain merkata. Niin, toivottavasti on edes yksi piste enemmän kuin niillä sitten. Että. Joo, mutta kyllähän mukavampihan se on tietysti lähteä vähän etumatkalta sitten, kun sitten taas jahtaajana, kun sitten taas siihen ei voi tavallaan vaikuttaa, että toisille pitäisi niin kuin jotain epäonnea niin kuin toivoa tai jotain, niin voihan sitä toivoa mitä vaan, mutta nyt sitten niin joo, siis se on totta. Yrkkä päällä, niin kukaan ei pysty sulle mitään. Joo, kyllä se on just näin, että nyt kun on kaikki tavallaan itsestä kiinni, niin ja sitten kun tietää taas nyt, että nyt meillä on auto semmoisessa iskussa, että ihan sama mikä keli, niin ei ainakaan pahasti jäädä jalkoon, että kyllä niin vauhti pitäisi ruveta riittää. Nyt löytyi sille ihan mukavasti tuohon kuivallekin nyt lisää, ja se näkyy kyllä heti tuossa niin tuloslistassa nyt sitten, että siinä mielessä aika luottavainen fiilis on lähteä. Joo, uskon sen, että se on niin kuin ihan eri fiilis, kun sitten lähtee sieltä niin kuin taka-ajajana sitten, mitä tässä nyt on ollutkin, niin tämä ihan hyvin kääntyi just sopivasti tälleen päin ennen kauden viimeistä kilpailua. Kyllä. Ja itsellä tietysti vähän silleen vielä, aina kun vähän kovempi tilanne sattuu olemaan, niin tuntuu, että vähän paremmin vaan lähtee ja homma toimii. Siinä mielessä ihan. Haluatko muuten kuulla tämän kilpailun salaliittoteorian? No anna tulla vaan. No mä meinasinkin, että mä kerron sen, vaikka et haluaisi. Niin, joka tapauksessa. Mutta tosiaan niin, limpun semissä ekalla kierroksella sulle tuttu kaveri Loheakin kilpailusta David Vincent
kolas aika törkeästi Jonathan Pailerin ulos koko skapasta ja tosiaan ei mitään penaltia tästä, että olisiko tullut, jos siinä Vincentin paikalla olisi ollut ehkä joku ulkomaalainen. Sitähän me ei saada koskaan selville, mutta tätä voi mietiskellä kukin tahollaan, että jos siinä olisi ollut kansalaisuudet jotenkin toistepäin, niin olisiko siitä tullut sitten jotain, mutta ootko nähnyt tilannetta? Sä tosiaan näet sen Pailerin pihalla, mutta tosiaan niin ei se niinku mistään, ei kai se mistään omasta virheestään niinku sitten pihalle lentänyt siitä. Mun mielestä siinä joku kontakti oli kyllä. Kyllä ne vähän ainakin osui, en tiedä oliko siinä jotain sitten kummin päin, siinä sitten vaihdettiin vähän linjaa tai muuta, en osaa siihen ottaa kantaa, mutta joo, siis kyllä toi niinku tuomarointi tavallaan, se ei ole ihan ei ole niinku semmoinen johdonmukainen, että se kyllä muuttuu aika paljon. Jostain tilanteesta saa, mikä on niinku tosi hepponenkin, niin ottaa saa 5 sekuntia ja sit vaikka toikin vähän tuommoinen niinku kuitenkin rajumpi törmäys ja sitten ainakin niinku päin kaiteita, niin sit jos siitä ei niinku mitään, niin se on niinku jännä. Että niin ja sitten kun miettii sitä, että sulla ja Vincentillä oli semmoinen ihan puhdas kylkikosketus ja sitten se sellainen vittumainen keli, niin sitten jos olisi ollut tuollainen kuiva keli, niin siinä ei olisi todennäköisesti tapahtunut mitään, ei se olisi niinku pyörähtänyt sitten mihinkään. Mutta nyt sitten taas toi Vincentti osui sitten kuitenkin siihen Pailerin niinku takapyörään etupuskurilla. niin sen niinku melkein tietää, mitä siinä niinku käy. Mut joo, ne on ne vaikeita tilanteita tietysti tuomarojakin, mutta ehkä siinä vähän pitäisi olla huolellisempia. Joo, mutta kyllä jokaiseen hyvään kilpailuun kuuluu aina yksi hyvä salaliittoteoria. Se on minun mottoni. Sitten mä oon lanseerannut myös tämmöisen nippelitiedon, niin tämmöinen nippelitieto, niin tiesitkö, että Steveni, kun on ajanut viimeksi rallia Suomessa 4 kilpailua vuosina 2018 ja 2019, niin se on ajanut tuolla Dynamo-tiimin Mitsulla. Enpä tiennyt. Noniin, nyt tiedät tämänkin. Joo, pakko tunnustaa, että tämä tieto ei tullut mistään mun omasta tietotoimistosta, vaan tällainen vinkki tuli vahvasti tuolta Valkealan suunnalta, että sanottiin, että kysyppä Rytköseltä, että tiesikö tämmöistä hommaa. Eipäs tiennyt. Eipä tiennyt, eikä kyllä tullut puheeksikaan missään vaiheessa. Joo, kyllä. Sä voit sanoa varmasti Sepän Rikulta terveisiä. Joo, täytyypä sanoa. Et tosiaan niin 19 vuonna oli siis tunturirallissa. Joo. Ja sitten oli 3 kilpailua 2018 vuonna. Okei. No niin. Mitsubishi Evo 9 ja Team Dynamo. Joo. Mitenhän onko niin pitkälle kaivettu tietoa, että miten meni? Artikissa 19 vuonna niin täällä lukee accidentti. Okei. Eli joku tilanne on ollut päällä. Ja 2018 vetomieskilpailussa 4-vetoluokassa 10. Sitten Enset Oy SM-rallissa yleiskilpailun 17, SM2-luokan 6, SM Teijotalot rallissa yleiskilpailun 16 ja SM2-luokassa 4. Onpahan ajeltu. No niin. Ja nyt heti perään sitten lähtee Ranskan sarja ja mestaruus heti. Niin, kyllä. Joo, pikku tauko ja sitten sinne ylisuorittamaan. Tai en mä tiedä ylisuorittiko se, mutta kyllä mä olin silleen mä oon ihmetellyt, että mitä tolle Seannille on tapahtunut, koska mä oon pitänyt sitä semmosena kovana luuna ja sitten noita pailereita. No paileri onkin suorittanut tää Jonathan hyvin, mutta Seanni on ollut pian pettymys. Joo, se on varmaan auton kanssa ollut vähän haasteita sillä. Niin, kun eikö se vaihtanut autoa ja oliko se viime vuoden mestari? On joo. Joo, se on tai montako mestaruutta ikinä onkaan, varmaan tosi monta, mutta siis niin kyllä. Kuitenkin nyt ennen Stevenia niin hallitseva mestari. Niin kyllä, mutta on Steveni ajanut ihan tosi vahvan kauden, että on ollut tosi tasainen. Kyllä. Joka kisassa podiumilla paitsi nyt. Joo, erittäin hyvin, että viimeksi taidettiin puhua tästä, mutta tästähän on hyvä puhua vaikka uudemman kerrankin, mutta tosiaan Stevenin rekordi 2, 1, 2, 2, 1, 3, 3 ja nyt 7. Mutta
Oliko se silleen, että pitikö sen niin kuin päästä semeihin vai finaaliin? Jomminkummin se oli silleen, no sitten lopuksi se oli niin, että kun ne ajoi samassa semissä, että jos se pääsee finaaliin ja Paileri ei pääse, niin sitten se on niin kuin siinä. Joo, okei. No niin, mutta kuitenkin niin siinä jossain kohtaahan siellä niin kuin, en edelleenkään osaa ranskaa, mutta siis sen verran niin kuin ymmärsin, että joka vitun suuntaan sitä sitten revittiin siellä niin kuin, sitten niin kuin sen semin jälkeen. Että kyllähän siinä ei nyt tietenkään ihan takki auki finaaliin, mutta varmaan vähän semmoisella fiiliksellä, että no, jos ei tästä nyt ole ihan selvää voittoa tulossa, niin katellaan sitten ehkä ennemmin, että saadaan vaan laitteet ehjänä maaliin tai jotain, mitä nyt ikinä ajattelikaan. Mutta olihan se tarkalla siinä semissä, että se jäi ulos finaalista, että ei se nyt ollut ihan niin kuin läpihuuto homma sekään. Ei ollut. Siellä oli yksi limppu, oli muun muassa hämmentämässä sitä hommaa. Mitäs minkälaista kommenttia limpun viikonlopusta? Siis sehän oli tosi hyvä. Huono tuuria, meni rengas ja sitten se... Hei, huono tuuri, se kuuluu vähän tuohon Ranskan sarjaan, sä tiedät. Kuuluu, mutta niinku tavallaan sitten olisi niinku siihen semi- ja finaalin niinku lähtöpaikkaan saanut hyvän vaikutuksen, että olisi päässyt takarivistä pois. Niin mä uskon, että tyhjällä renkaalla niin sillä ei saa minkäänlaista aikaa, niin se olisi sitten muuttanut taas sen alkuerän jälkeisen taulukon aika lailla päälaille Mikaella kiinni. Kyllä. Ja sitten olisi ollut sieltä kuitenkin silloin, niin kun 8 autolla mennään, niin takaa kun lähdetään, niin on siellä aika ahasta ja se on niin kuin huomattavasti vaikeampaa sitten. Joo. Niin. Joo, siinä mielessä ja sitten taas kun katsoi niitä kierrosaikoja, niin eipä siinä hirveätä eroa ole, että jos muutamasta kymmenyksestä puhutaan ja jo ensimmäistä kertaa tuolla ja tuolla autolla, niin. Erittäin hyvä. Erittäin hyvä ja justiinsa se, että siellä 4. alkuerässä, jos ei olisi tullut Seannin kanssa sitä kolarointia siinä tai Seanni ei olisi osunut siihen limpun autoon, mitä siitä nyt ikinä sitten hajoskaan, mutta ei sitä nyt ainakaan pystynyt enää loogisesti ohjaamaan sitä autoa, niin tosiaan siitä olisi todennäköisesti saanut sen verran hyvän tuloksen, että olisi päässyt semi-eturiviin ja niin edelleen, että kyllähän siinä niin kuin se huono tuuri, niin se on vähän niin kuin se Ranskan sarjan juttu, että sitä on tasaisesti siellä jaossa kyllä kaikille. Kyllä. Mutta se oli kyllä jännä juttu, että joo, siitä Seanni sai siitä sen 5 sekunnin penaltin. Mä oikein jälkeenpäin aloin sitä niin kuin kattelemaan. Aika hyvin niin kuin laput silmillä kattelen vaan, että okei, missä on Rytkösen nimi tuolla, ja sitten se niin kuin riittää mulle. Mutta nyt mä oikein niin kuin katoin, että joo, että limppu on tuolla 18, ja minkä takia tuo Seanni on niin kuin tossa, se oli kuitenkin ajo hyvin. Niin se tosiaan sai sen 5 sekunnin penalti ja se olisi ollut varmaan joku 3., 4., 5. tai jotain, niin toi on kuitenkin, niin on toi niin kuin paljon parempi tommonen rangaistus kuin sitten joku mustavalkoinen lippu tai joku tämmöinen, että siitä ei ole sitten niin kuin mitään hyötyä. Niin, kyllä. Seuraava ja samalla kauden viimeinen kilpailu ajetaan 19-20.10. paikkaa. En suostu lausumaan, koska se kuulostaa joltain röhkäsyn ja röyhtäyksen välimuodolta, mutta se kirjoitetaan Treux tai jotain semmoista, mutta mä voin jollain koittaa, jos mä jollain tekoälyllä saan pistettyä sen tähän, mikä se on. Se on oikeasti jotain semmoista luokkaa se. Jotenkin tryksiä ne sanoo tai jotain. Ei, mutta siis, no kun mä oikein niin kuin selvitin niin kuin tuolta kääntäjältä, niin se on siis todellakin joku tommoinen. Joo. Joka tapauksessa. Miltä nyt tuntuu viimeinen kilpailu edespäin ja tosiaan niin hyvät lähtökohdathan tässä on nyt sitten niin kuin saatu aikaiseksi niin kuin hyvät tulokset miehestä ja autosta ennen sitä viimeistä kilpailua. On kiva lähteä kyllä ja ei ole kyllä silleen, tulee varmaan aika hieno kisa. Ollut siellä vähän jotain niin kuin ilta-ajoa ja semmoista, että pimeässä ajetaan ja on varmaan tulee ihan hieno. Pimeässä? Miten siis? Onko siellä jotkut valosysteemit? Joo, on. Okei, iltakilpailu. Iltakilpailu, joo. Aika makeeta. Siis mä oon oikeasti niin kuin miettinyt joskus, että miksei Suomessakin voi niin kuin olla. Sehän oli ihan kiva silloin, tuolla 21 vuonna oli Rally X Oulussa, niin siellähän oli siis joku tällainen,
se oli joku sillä oli joku nimikin sillä kilpailulla, mutta se lauantain osakilpailu oli joku tällainen keskikesän ajo, joku siis tämmöinen, mikä nyt ikinä olikaan. Siis se viimeinen lähtö, niin mun mielestä se tuli maaliin joskus 10 illalla tai jotain. Niin tuli, kun mä itse ajoin siinä silloin. Niin sä olit siellä? No mä mietin, että oliko se siellä. Joo, kyllä. Oli. Joo. Se oli Jumalan kautta oli pitkä päivä. Älä muuta sano. Ja siis niin kuin, mä muistan, kun eihän mä katso, kun mä vaan hengailen siellä mukana, vähän koitan niin kuin jotain tehdä, niin mä niin kuin jossain kohtaa hoksasin siinä aikataulussa sen, että miten täällä on tällä 4 tunnin tauko? Et mitä saatanaa, että minkä takia tässä on niin kuin tällä ja tämä viimeinen lähtö on niin kuin joskus saatana 8 aikaa illalla, että mitä helvettiä. Joo, se oli kyllä vähän liian pitkä ja eksoottinen päivä. Mutta kyllä niin kuin tollain, niin kuin ihan rehdisti pimeällä ajettava kilpailu, siitä tulee varmaan hienon näköinen. No joo, jos vaan niin kuin, jos ne valot on hyvät, mä vähän jotain kuvia näin, niin ilmeisesti yllättävän hyvät on noin valot nyt siellä. Joo, mutta siis onko se niinku joku oikein niinku, joku tällainen niinku stadionityyppinen, tai ei stadioni, vaan siis tällainen niinku joku moottoriurheilukeskustyyppinen paikka, että onko siellä niinku jotain ihan kiinteitä valosysteemejä sitten olemassa, onko mitään käsitystä? Ei, ne taisi olla semmoisia polttomoottorikäyttöisiä niitä. Aivan. Pylvät. Okei, niin. Mutta kuitenkin, että pitäisi olla, ja onhan sinne tulossa aika kovia kuskeja taas mukaan, että Timi Hansen näkyy olevan tulossa. Okei. Ja tuleeko vielä muita sitten, että ei ole vielä, listaa ei ole tullut julki, mutta niin, mitä nyt on nuo tiimit julkaissut. Niin. Okei. Onko sinulla tietoa, kuka sitä teidän kolmosautoa ajaa? Ei ole tietoa. Niin. Se ei ole se yksi Mika, tiedätkö? Ei tiedä. Mä en osaa sanoa. Okei. Mä en tiedä. Okei. Se on yllätys kaikille. Hyvähän se olisi, jos se tulisi. Älä muuta sano, mä oon ihan samaa mieltä. Hei, mä muuten unohin. Mikallahan oli lauantain syntymäpäivä. No, jos se nyt kuuntelee tätä, niin täytyy tätä kautta sitten toivotella hyvää syntymäpäivää. Minkälaiset teillä oli syntymäpäiväjuhlat siellä? Ei, mutta käytiin hyvin syömässä. No niin, kyllä. Ihan aikuisten bileet. Aikuisten bileet, joo. Kyllä. All right. Ei siinä mitään. Pari viikkoa sä menet taas kalaa käymään ja käyt vähän töissäkin siinä ja valmistaudut sitten kauden viimeiseen kilpailuun sitä kautta. Vai? Joo, jotain tämmöistä. Ehkä kalahommat jää nyt väliin, mutta... Se on vähän kylmää hommaa jo. On se, alkaa olla sen verran viileitä. Kyllä. Kyllähän sille nyt pystyisi, mutta nyt ei taida ehtiä. Joo, kyllä. Kiitoksia Juha ja soitellaan. Kiitos paljon, soitellaan. Jes, moi. Moi. No, nyt ollaan saatu vähän lämmiteltyä ja mulla oli vähän sellainen meininki, että seuraavan kerran me puhuttaisiin ehkä jossain jäärata SM-yhteyksissä, mutta todella mukava taas kuulla teikäläisestä, Mika. Joo, näin se vaan. Elämä heittelee joskus. Kyllä. Mun piti tähän alkuun, oli tällainen loistava tilaisuus, että olisi voinut keksiä jonkun vitsin limpusta ja patongista, mutta ei siitä mitään tullut. Nyt mennään ilman sitä vitsiä, mutta mukava kuulla jälleen ääntäsi. Joo, samoin ja kyllä tässä on patonkia saatu ihan riittävästi se 4 päivää. Ja ei niin väliksi, vaikka ei enää kuule sitä sanaa. Kyllä. EM-sarja kun loppui, niin mä tosiaan meinasin, että me ei enää toisistamme nyt kuulla ennen talvea, mutta mitä tuossa nyt oikein tapahtui, kun sä olit viime viikonloppuna tuolla Ranskassa ajamassa samassa tiimissä Rytkösen Juhan kanssa, niin mistä tämmöinen homma oikein lähti liikenteeseen? No se lähti sieltä tallin puolelta varmaan vähän liikenteeseen, että ne oli siinä kokeillut vähän, niillä jäi se kolmas auto siinä vähän niin kuin ilman kuskia ja sitten siellä on käynyt eri henkilöitä vähän ajelemassa tuossa viimeisiä kisoja ja sitten ne halusi vielä saada niin kuin semmoisen selkeästi, että haluavat todistaa itselleenkin, että auto on kunnossa ja sillä autolla pystyy ajamaan ja touhuamaan. Ehkä se sieltä puolta tuli sitten vähän enemmän ja Juha oli siinä hyvänä puhemiehenä, että hänellä voisi olla innokas kuljettaja siihen. Ja ei ollut tosissaan itselläkään hirveätä
haluja lähteä ja oli tarkoituskin, yritettiin saattaa Turpeisen Joni sinä ajamaan, mutta Ranskan säännöt ei sitten sallinut sitä, että pitäisi olla 16 vuotta täyttänyt, että voi mennä, ja Jonilla se jäi kuukaudesta kiinni, niin sitten piti vielä kääntää kerran kolikko, ja ei sitten loppuviime perjantaina kyllä ihan halus mut sinne, että ei siinä. Siellä olisi ollut vähän muutakin suunnitelmia tässä, mutta tehtiin sitten semmoinen pikainen juttu sitten. Käytiin vetää 1 viikonloppu siellä. No, se olisi ollut kyllä mielenkiintoista, kun Joni olisi ollut siellä ajamassa, sitä olisi ollut kyllä niin kuin mielenkiintoinen oli nyt tämäkin kilpailu seurata kyllä näin, mutta se olisi ollut varmaan niin kuin todella mielenkiintoista sitten nähdä, mitä siellä sitten tapahtuu. Olisi todellakin. Olisi ollut Jonille hyvä kanssa tuohon lopetus, ja olisi päässyt vähän käymään tuolla maailmalla, ja nyt oli vaan spotteriominaisuuksessa mulla siellä, mutta oli niin kuin varmasti opettavainen reissu, ja sai paljon uusia kontakteja ja uusia juttuja nyt. No on jo aina tärkeitä juttuja käydä siellä kuitenkin katsomassa vähän haistelemassa ilmaa niin sanotusti. Kyllä. Niin, ja sitten tosiaan mun piti siitä kysyäkin, että kuka sulla oli oikein spottaamassa siellä, mutta Joni oli siellä sitten kuitenkin, sai jonkun roolin siihen kilpailuun. Joo, ja oli tarkoitus, että lähtee joka tapauksessa mukaan, että alusta lähtien. Että nyt kun noin meni EM:t ja SM:t meni kuitenkin päällekkäin, ei ollut mitään mahdollista lähteä missään. Nyt tuli sitten silleen, että ei tarvinnut paljon houkutella. Ei varmaan, että kyllä varmaan lähtiöstä ei niin kuin jää kiinni. Että hienoja tapahtumiahan tuommoiset on tuommoiselle nuorelle kuljettajalle käydä katsomassa, että minkälaista se on siellä. Joo, ja ihan kelle vaan, että kyllähän se vähän se, miten isossa roolissa se Ranskassa esimerkiksi tämä rallycrossi on, niin kyllähän sitä porukkamäärää ja väkeä ja tuommoiseen pieneen maaseuduun, kyllähän saadaan niin tuommoinen väkimäärä tulemaan oikeastaan kelille, niin kyllähän se niin kuin ihaltavaa, katseltavaa on se. Joo, kyllä se on joka kerta niin kuin yllättänyt, että niin paskaa keliä ei ole vielä niin kuin tullutkaan, että se väki lähtisi pois sieltä penkalta. Että kyllä siellä niin kuin intoa, passionia on kyllä. On, ja hyvissä ajoin ovat siellä kaikki. Että nytkin kun mekin mentiin tietysti vähän yllättäen viime tipassa, että ei ihan taittu viralliseen katsostusaikaan edes kerätä perjantai-iltana sinne, kun oli kaikenlaista touhua, niin siellä oli kyllä jo ihan täys karnevaali päällä sielläkin. Että kyllä se niin kuin asuntovaunuja oli ja autoja pitkin peltoja ja musiikki soi. Ja, niin silleen hieno katsoa, että ollaan hyvissä ajoin paikalla. Ei ole niin kuin nopea käynti. Niin, kyllä. Tosiaan tämä rata kuuluu alun perin siihen EM-kalenteriin ja täällä piti se sarja aloittaa silloin keväällä, mutta nyt sä pääsit sitten tonne ajamaan, niin miltä se rata nyt sitten tuntui silloin ensimmäisissä harjoituksissa? Aika nopeasti pääsi kyllä niin kuin tietysti auttaa tuossa, että toi setin porukka on siellä aika paljon ollut ja saatetaan niin kuin hyvä materiaali, millä pystytään valmistautumaan ja aika hyvin siihen kisaan ja tekemään läksyt ja katselemaan, niin aika nopeasti löytyi siihen rataan niin kuin kohtuullinen fiilis, että tietysti tosi haastava semmoinen, ei Suomessa eikä taas tuommoista paikkaa, että 175 vauhtia ja sitten hiekkajarrutus ja ihan niin kuin neulan silmä, niin se siinä niin kuin opetutti koko viikonlopun ajan oikeastaan se. Ja sitten se rata muuttuu niin paljon aamusta sitten siihen niin kuin erien välissä, että sitten se jarrupaikan löytäminen ja se balanssin etsiminen siihen, niin siinä oli ne omat haasteensa siinä. Mutta muuten se osui kyllä tosi hyvin käteen heti alusta lähtien. Joo, ja sitten just se on varmaan jo hankalaa, että kun ne sora-alueet ei ole mitään semmoisia ihan rehtiä sora-alueita, vaan siinä on nimenomaan siinä jonkun asfaltin tai betonin päällä on sitten semmoista hiasua vaan pyörimässä, niin se on niin eri homma. Se on niin kuin liukas, mutta eri tavalla kuin sitten sorassa nyt ainakin joku pito aina jostain kohtaa löytyy. Joo, näin just, ja se on yllättävää, miten paljon se hiekka-asuus just kaivautuu sieltä erilaista pintaa, ja sitten se pito tulee tiettyihin paikkoihin, ja ne pitää vaan tietää sitten kokemuksen kautta, että mihinkä se aina kaivautuu. Ja kyllä se sitten siinä semifinaalissa rupesi sunnuntaina tajuamaan, että tässä kohdalla pitää vasta jarruttaa. Joo, kyllä. Tosiaan tuloksia harjoituksista niin 13, 7 ja 10. Eli ihan hyvää kyytiähän se pääsit ajamaan, vaikkei nyt varmasti niin kuin se siinä takana ollutkaan, mutta kuitenkin ihan löysitte sitten hyvät säädöt siihen sulle ja sitten sille radalle. No ei metriäkään testiä tietysti, ja ensimmäinen kokeilu siitä, kun meni ekaan reeniin ja ei mitään, ihan uudet iskarit, ihan uusi auto. R5 ei ole tullut tuommoisella niin edes ajettua koskaan, niin siihen nähden niin yllättävän hyvin löytyi taas jonkinlainen niin kuin käsitys siitä, mutta oli siinä reinissäkin sitten omat juttunsa taas, että mentiin vähän väärään suuntaan ensin ja sitten Insit halusi vähän toista asiaa ja itse halusi toista asiaa ja
Sitten kun siellä on tommonen vanhan liiton tosi pätevä inssi vastassa, joka on niinku rallista tullut, niin ei sitten auktoriteetti riittänyt itselläkään ihan lähteä kiistämään heti niitä ratkaisuja. Niin mentiin vähän varmaan mettään siinä alussa sitten, että vähän väärään suuntaan autonkin kanssa. Joo, mun piti sitä kysyäkin, että kuinka identtisiä autoja noi oli keskenään, kun sitten ne on niinku samannäköisiä, millä sä nyt ajoit TM:ää, mutta sitten kuitenkin ihan erilaisia autoja keskenään. Joo, tää on niinku kotitekoinen tavallaan R5-pohjainen auto, että moottori ja laatikko on samat, mutta kaikki pienet jutut, hallintalaitteet ja jarrut ja tämmöiset niin on erilaiset ja geometria on sitten autossa eri. Niin, tosi hieno auto, mutta on siinä pieni ero vielä tuommoiseen VRC. Niillä 3 kirjaimella on pieni merkitys siellä auton perässä. Kyllä. Se tuli tällä reissulla todistettu. Joo, lisää oppia siitäkin asiasta. Joo, mutta jos olisi saanut yhden päivän ajaa testiä alle ja olisi saanut kokeilla muutamia juttuja, niin ei ole mahdotonta niin tuollakaan autolla niin pärjätä oikeasti. Joo, no se on kyllä todistettu, että auto on kyllä niin kuin nopea, mutta se on vaikeita ilman minkäännäköistä testiä, niin lähtee nyt sitten oikein huipusti suorittamaan sinne. Uskon sen ihan helposti. Joo, ja ne reenit just sitten, kun rata on vähän uusi ja sitten tiimi on uusi ja sitten et ole itsekään ihan varma, että mitä pitäisi tehdä, niin siinä vähän haki sitten itteensä. Mutta ihan oli tyytyväinen itse siihen vauhtiin ja se oli oikeastaan, siinä oli ihan lupaaviakin yksittäisiä kierroksia, että tiesi tavallaan, että ei se kovin kaukana se sitten mene siinä. Ja sehän tuolla on niinku, taso on todella laaja ja autokalusto on todella kovaa ja kuskit vetää kyllä ihan viimeisen päälle. Kyllä. Ei tule helpolla. Ei tosiaan. Ei siinä mitään, aletaan käymään kilpailua läpi, eli alkuerä 1. Alors on va demander à Sable de nous remettre un petit peu le son des voitures là. On a envie d'entendre le bruit des voitures en supercar. Parfait, merci. Bossard devant Fabien Payet. Piatainen. Bien joué. Le pilote finlandais, t'as révisé toute la semaine? Depuis ce matin surtout. Depuis ce matin, j'ai relu pas mal de fois ce nom. Et Samuel Peu. Un super pilote là. Il est plus dans le tour joker. Samuel Peu qui reste sur la piste principale et ça glisse beaucoup pour le pilote finlandais. Ouais, c'est un pilotage à la nordique. Hein. C'est par les portes, généreux. À l'inverse d'un Steven Bossard qui lui est le pilote qui glisse le moins du plateau. Bossard, Payet, ça va vite là. Samuel Peu un petit peu plus loin à la 3e place. Premier tour en 38,219. 38,7 pour Payet, 40 pour Samuel Peu. Ça n'était que le premier tour, on va voir sur ce premier tour lancé. Fabien Payet qui a l'air vraiment très incisif là derrière Steven Bossard. Ah oui, il ne lâche pas. Le plus rapide. Ah, il ne lâche pas. Le Breton. Il commence à avoir un petit peu de poussière. Et Samuel Peu lui aussi. Hein. Il est parti au large dans le tour joker. Allez, déjà le deuxième tour. 34,040. Ça va vite. Bossard, on est déjà à la fin du deuxième tour. Pour Payet. Ah oui, tu l'avais dit qu'il était le plus rapide. 4 centièmes, tu l'avais vu. Bien joué. Oh, cette gros pression là, la compression avec les supercars, impressionnant. On voit tout le travail des amortisseurs, des suspensions à cet endroit là. Il faut être patient à ce freinage, hein. Pas être trop gourmand. Il va falloir bien rester à la corde de cette épingle. Et en effet, un petit peu de poussière. Samuel Peu qui lâche un petit peu de terrain, mais lui il a pris son tour joker, hein, contrairement aux 2 premiers. Ouais, mais ça paraît aller vite hein, derrière. Je pense que ça suffira pour les 2 premiers pilotes, là Steven Bossard, Fabien Payet qui sont très rapides. J'ai dit une bêtise, c'est Samuel Peu le plus rapide dans le tour numéro 3. 34,0 toujours et 33,8. 33,8 pour Samuel Peu dans ce 3e tour. Allez, les 2 dans le tour joker. Là, Fabien Payet, il a joué le chrono en se décollant pas sa stratégie. Les Steven Bossard tout le long de la course. Là. Ouais, il aurait pu décaler sa stratégie, hein, mais il a choisi, il s'est dit si je suis Steven, ça sera un bon chrono. Ça sera perfo. Bien lui en a pris pour le pilote breton. Parce qu'il va falloir surveiller ces temps-là, Mathieu. Oh, c'était rapide là. 2,22, 973, ça passe vite hein, quand même ici sur ce circuit. Ihan kelpo lähtö ja 3. paikalle. Saatit ekalla kierroksella jokeri ja olit maalissa lopulta 4. tuloksissa 14. Rata oli ainakin ihan rutikuiva ja ilmeisesti putsaantui aika hyvin sitten, mitä enemmän niitä lähtöjä sitten ajettiin sitten eteenpäin, että sä olit siinä ekassa lähdössä koko päivän ensimmäisessä. Joo, siinä osui heti semmoinen kevyt aloitus, että taisi olla aika lailla nopeammat siinä, miinus Juha pois siitä ekasta, niin tiesi, että siinä ei niinku hitaita ole yhtään. Ja
vähän lähtövalot oli uudet ja muut vähän myöhästyi siitä siinä lähdössä reaktiossa, mutta muuten oli ihan tosi hyvä lähteä. Sitten hävisi vaan jarrut siinä heti ekassa jarrutuksessa, niin tunsi, että ei niin jotain ongelmaa on. Ja sitten siinä pitkään jarruun menteessä, niin sen takia vähän menikin jokerille siitä, että kun ei ollut niin kuin, tunsi, että ei ole kaikki kunnossa, niin ei tule ainakaan mitään vaurioita. Niin se meni vähän se lähtöstä siinä ja vähän pumppailemassa niitä. Ai jaa, okei. Okay. Meillä hajosi käsijarrusylinteri siinä reenissä viimeisessä ja sitten ilmeisesti jäi vähän ilmaa tai muuta sen, että ei ollut tosissaan siinä sitten ihan kohdilla. Niin. No, se oli ensimmäinen lähtö Ranskassa, niin kuitenkin ihan kelpo suoritus, että ei nyt sitten mitään ihan hölmöä tapahtunut heti kärkeä sitten siinä. Joo, ei tärkeää oli päästä siinäkin ajamaan kuitenkin maaliin. Eikä auton toi ehjänä, siinä olisi voinut käydä paljon pahemminkin. Kyllä, no ihan varmaan, jos jarrut häviää ja niin kuin sanoit, vauhdikas rata, niin kyllä siinä olisi sitten voinut sattua ihan mitä vaan. Hyvä näin. Alkuerä 2. Mika qui va s'élancer à l'extérieur de cette série. Ça m'étonne un petit peu le départ de Philippe Malouin. Ouais. Il faut partir 4 tours. 4 tours. Plus d'avertissement. J'ai pas l'impression. On est d'accord, merci Sinou. J'ai pas l'impression qu'il y a eu C'est parti. d'avertissement. Ah là, c'est bien parti. Philippe Malouin qui prend un nouveau départ, mais c'est le pilote finlandais tout de suite. Eh ben dis donc, Mika Lidmattainen, le pilote finlandais qui est avec nous ce week-end, qui a fait l'Euro RX cette année, qui était dans le top 5 et qui a rejoint le team PGRX ce week-end. C'est vrai que les Finlandais aiment bien PGRX. C'est vrai que les Hyundai et puis tout l'accompagnement technique. Tout joker pour Philippe Malouin et Emmanuel Hahn. Allez, ça redescend avec le soleil rasant ici sur le circuit des Ducs. Lidmattainen devant Damien Meunier. Allez, Mika donc en 38 481, Damien en 39 201. Vous avez bien sûr les chronos du premier tour affichés. Allez, pied au plancher, 170 km/h. Oui, vous avez bien entendu. 170 km/h pour les supercars pour cette partie du circuit. Et magnifique passage, un super de Mika et de Damien derrière. Ceux qui sont en voiture en entrée d'épingle. Et en boucle, le premier tour lancé en 34-0-33 pour Lidmattainen. Et puis Damien Meunier qui nous fait... 33-9 pour Damien Meunier. Ouais, Damien Meunier, c'est moi qui fait une deuxième partie de saison superbe. 6e du championnat avant d'arriver ici. 2 fois 3e à Pont-de-Ruan et à Carlabo. 4e à Mayenne. Ça marche bien pour la Polo ex-World RX 2016, pilotée par un certain monsieur Christopherson. Pour revoir Loéac, ancienne voiture. Allez, Philippe Malouin. Il ressort devant Damien Meunier. Oh, c'est tout en glisse, Damien Meunier, vraiment généreux là, dans le pilotage. Lidmattainen, lui, qui n'a toujours pas pris son tour joker et qui boucle le 3e tour en tête. 34-101. 34-101, on avait du 34-048 tout à l'heure, 34-033 pour Lidmattainen. Qu'est-ce que ça envoie? Regardez le passage de la compression. Magnifique passage avec Philippe Malouin, sa deuxième sortie de la saison derrière Damien Meunier. On est moins vite que David Genet tout à l'heure. On est moins vite au niveau des chronos. C'est quand même Lidmattainen qui va remporter sa série. Ça devrait être derrière. Et en effet, allez, 2 secondes 6. Mika Lidmattainen qui fait le deuxième temps à 2 secondes 637 millième de David. Hyvä startti, kärkeä karkuun ykkösenä maalia. Alkuerätuloksissa 5. Tosi hyvän yrkän sait päälle sitten heti siinä seuraavassa. Se oli hyvä puhasveto ja pääsi hyvän startin myötä hallin tekemään Ollasta, niin sitten oli hyvä kyytikin siinä, niin ei ollut silleen, ja se oli sitten niin kuin, antoi paljon itseluottamusta sunnuntai-päivänä, sitten sai lauantain lopetettua, kun tuntui, että siinä oli kaikenlaista muissa. Niin, kyllä. Ja sai selkeästi niin kuin sitten tallinkin semmoisen, että sai semmoisen suorituksen tuolla autolla, mitä nyt ei niin kuin ollut, niin se näki kaikista, että sitten niin kuin nousi semmoinen arvostus ja kaikkien fiilinki ja kaikki muu, että ollaan noin hyvin, niin siinä oli hyvä päättää sitä lauantai-päivä siinä. Joo, kyllä. Lauantai oli vissiin ihan kaiken kaikkiaan ihan kuiva päivä aamusta iltaa, että se oli ihan kuiva päivä ja aurinko paistoi tosi lämmintä oli. Kyllä. Oli hyvä pitoinen paikka vähän joka puolella. Sunnuntai
sunnuntaalle mennessä sitten kääntyi sitten se keli, että jossain kohtaa alkoi vettä sitten satamaan. Aamulla oli jo heti semmoinen kosteus tullut sinne ja yöllä oli tullut vettä paljon ja tiedettiin, että tuskin se siitä enää ihan samanlaiseksi ainakaan muuttui. Sitten tiedettiin, että se pito on niin kuin huononeen, mutta oltiin tietysti nähty siinäkin viimeisessä, että ihan kuivalla muutama kymmenys jäähän per kierros noista ihan huipuista, niin vähän itse toivoksi, että tulisi vaan vähän liukkaampaa, niin helpotus tähän hommaan. Joo, totta kai se tasoittaa sitten, että siinä tavallaan, niin kenellä on sitten ehkä enemmän kokemusta autosta ja radasta, niin sitten se virheiden todennäköisyys sitten moninkertaistuu siinä, kun tulee vähän liukkaampaa. Joo. No alkuerä 3 sitten sunnuntaina, niin Konen au milieu, là, parti comme une fusée, le pilote finlandais. Devant Limatainen, Romuald Delaunay et Davide Jeannet un petit peu enfermé avec Fabien Paillet là-bas. Et la fusée finlandaise qui est partie. Les fusées finlandaises qui sont parties. Les deux Hyundai qui emmènent Romuald Delaunay, le champion de France en titre, et 4e devant Fabien Paillet. Et Davide Jeannet qui va plonger dans le tour joker. Il fait l'extérieur à tout le monde. Ouais. Allez, ça piqué Davy avec la belle Skoda ex-Euro-RX, pilotée par un certain Andreas Backrud avec le pilote JMS qui en ressort proprement, le métronome du centre de la France qui va essayer de revenir dans le match. Il est maintenant libéré, le champion de France du Tour Joker. Un autre champion de France, c'est Fabien Paillet que vous avez à l'image qui arrive au virage T2. Delaunay juste devant lui. Ils suivent à distance les deux pilotes PGRX. Davide Jeannet un petit peu plus loin, mais lui il a déjà effectué son tour joker. On va voir si Davide Jeannet réussit à remonter. Allez, ça se passe bien pour les deux Finlandais et pour Mika Limatainen qui connaît bien ses Hyundai. Il a un autre modèle. Il roulait avec cette voiture cette année en Euro-RX. Il a terminé 5e de la saison 2024. Donc il est dans le match ensuite, le Finlandais. Derrière un autre Finlandais, ce sont les étrangers qui emmènent les Français. Konen dans ces conditions, il est fabuleux. Hein. Comme à Mayenne, 35,5. 35,5 pour le pilote finlandais. C'est plus vite que Bossard encore tout à l'heure. Ils sont forts les Finlandais et il est fort Juha. T'as raison, ça y est, le déclic est arrivé chez Juha Ridkonen depuis cet été. Il a eu un début de saison un peu malchanceuse, on va dire. Et là, ça y est, il est dans le match. Romuald Delaunay dans le tour joker. Il rentre assez large. Allez, c'est propre. Allez, la descente. Vous imaginez, hein, Juha Ridkonen qui était 4e, qui avait 5 points de retard sur Samuel Peu. Davide Jeannet à l'extérieur et c'est lui qui ressort devant. Ridkonen, 35,4. 36,1 pour Limatainen, 35,9 pour Paillet. Ridkonen le plus vite. Lui qui était déjà en tête au classement intermédiaire hier soir, le pilote finlandais. Il s'est levé ce matin du bon pied. Il aime ces conditions humides, Juha Ridkonen. Il demande que ça. Allez, le virage du raccordement, ça se passe super bien pour Juha Ridkonen. Même chose pour Mika Limatainen qui en termine. Et les Finlandais. Fabien Paillet, Romuald Delaunay au coude à coude dans le virage de raccordement. Et jusqu'au bout. Et Juha Ridkonen qui claque le meilleur temps. Le meilleur temps pour un Finlandais. Hyvä lähtö ja Ridkosen perässä aloitte vetämään letkaa. Ridkonen ekana ja siinä sitten toisena. Vikalla kierroksella molemmat jokerille ja samoilla sijoituksilla maaliin. Juha ekana ja sinä toisena. Alkueräpisteessä 3. Alkoi vissiin se radan metkut sitten löytymään siinä kohtaa aika hyvin. Se oli ihan niin kuin tosi hyvääkin vetoa, että jokerille mennessä tuli se pieni virhe siinä lopussa, mutta ei muuten. Niin tosi hyvä niin kuin rundia oli aika vaikea ralli, kun oli tosi liukasta ja sitten taas toisella paikalla piti tosi paljon, niin siinä huomasi taas sen, että vaikka niin oli liukasta, niin sitten osa radasta piti ajaa vähän niin kuin kuivalla ja osa piti taas ajaa sitten tosi sukkasilla ja sitten meillä oli eri rengasjutut, että mulla oli märäkelirenkaat siinä ja Juha jo kuiville renkaille ja muuta, että taas oli vähän erilaista taktiikkaa siinäkin. Okei. 4. alkuerä, niin en phase finale, 5 voitures World RX et c'est parti. Oh, Steven Bossard qui est bien parti. Steven Bossard devant Juha Ridkonen et qui devance Limatainen. Julien Febvre qui est 4e et devant le champion de France son titre, Davide Jeannet. Allez, c'est les 3 Hyundai qui mènent le bal. Derrière, Julien Febvre, Davide Jeannet. Et c'est parti sur un rythme de fou. Nous sommes que dans le premier tour. Allez, attention dans ces conditions à ne pas faire d'erreur. Davide Jeannet qui va faire l'extérieur à tout le monde. C'était chaud. Ouais, c'était chaud. C'était chaud, mais c'est passé. Allez,
Allez, Devijanet, le pari osé du champion de France, il a raison de prendre le tour joker dans le premier tour. Devant, c'est parti pour la Hyundai. Les 3 Hyundai du team PGRX avec Julien Febvreau qui a peut-être passé. Oui, il est passé sur Limatainen. Alors, est-ce qu'il y a un souci peut-être pour Limatainen? J'ai un petit doute sur le rythme du Finlandais qui est maintenant 4e. Julien Febvreau qui est pour l'instant 3e. Petit accrochage avec Devijanet tout à l'heure lors du premier tour, mais je pense pas qu'il y ait un incident sur la voiture. Allez, pas de changement sur la tête de course. Julien Febvreau, le commentateur de la F1 sur Canal+, de retour ce week-end pour son 2e meeting de la saison. Devijanet, ouais, non, attendez, on a Bossard, Ridkonen, Febvreau, Janet et Limatainen. Peut-être qu'il y a un souci. Il a arrêté. Il arrive, il est au ralenti. Ouais, il y a un souci pour le pilote finlandais qui nous a rejoint ce week-end. Et devant, c'est Steven Bossard qui mène le bal. 888 pour Bossard. Crevaison pour le Finlandais. Enfin, pour l'autre Finlandais, c'est bon. Pour le deuxième Finlandais. Oui, c'est sûrement dû au contact avec Devijanet là-haut à l'épingle. Les 2 roues se sont touchés. Et puis Devijanet sur le tour principal qui ressort juste derrière. Ridkonen juste devant Febvreau. Allez, donc on attaque déjà le dernier tour. Dernier tour devant Bossard, lui qui n'a pas pris le tour joker, va essayer de creuser l'écart. Ridkonen 2e, Janet 3e, Febvreau 4e. Allez, le dernier tour de cette série, on va attaquer, voilà. Et là, pour répondre à une de vos questions, on frôle avec les 180 km/h sur cette partie. 180 km/h pour Steven Bossard. Il a pris une certaine avance, Steven Bossard. S'il ne... Ouh, il rentre un peu large, attention dans les pins. Eh ben, il ressort bien les roues droites quand même avec l'élan, ça va. Oui, voilà, il va garder de la vitesse. Il ressort devant son coéquipier Johan Ridkonen. Devijanet qui est vraiment. Il revient de loin, Devijanet. Il était 5e. Il était 5e au premier virage. Et Steven Bossard qui fait le meilleur temps. Steven Bossard qui fait le meilleur temps de cette. Ihan ok lähtö ja 3. paikalle, mutta sitten ekalla kierroksella ehkä mutkassa 7 suunnilleen Seanni osui sun vasempaan etupyörään ja ihan selvästihan siinä sitten sulta jotain hajosi ja vehkeet ei kääntynyt enää kunnolla. Pääsit ajamaan kuitenkin maaliin, mutta olit lähdön viimeinen ja tuloksissa 18. Eikö se jotain tämmöistä? Se meni suurin piirtein noin, että siinä oltiin kaikki talliautoa vierekkäin ja sitten aika selkeästi tuli se, että oli koko päivällä tietysti tiettiin jo lähtiessä, että ollaan niin 3. auto ja ei saa viiä Steveniltä eikä Juhalta pisteitä pois, niin sitten siinä vähän ajattelin, että kun on 3. ruudussa niiden vierellä siinä, että siihen perään olisi hyvä mennä ja vähän tallinkin katettiin suunnitelmaa, että ja pääsinkin siihen 3. sitten hyvin niiden perään, kun vähän myöhästyin taas siinä lähdössä niiden ei pitänyt noin paljon myöhästyä. Mietin kyllä, että en yritä sinne ulkopuolelle, että ei ainakaan tule mitään osumaa eikä muuta, mutta ei ollut tarkoitus noin paljon myöhästyä. Se meni sitten ihan niin kuin siihen asti hyvin, mutta Sani tuli sitten sinne aika röyhkeästi ja sai sitten 5 sekunnin penaltikin siitä ja osui sitten mun etupyörä ja heti etupyörä tyhjäksi. Se oli sitten siinä. Joo, mun piti kysyäkin tai niin kuin kommentoida lähinnä sitä, että se Anni sai erikoisesti sen aikarangaistuksen tosiaan tuosta osumasta, että sit Suomessahan se olisi niin kuin lipun paikka. Ei kai Suomessa mitään aikarangaistuksia jaeta. Ei ainakaan mistään osumista. En ole ikinä kuullut. Toi on tuolla ihan yleinen tavalla, että siellä ei niinku tule mitään varoituksia eikä muuta. Että siellä niinku sekin otettiin sitten, että annettiin semmoinen rangaistus, että se tippui sitten siitä. Sitten mun taakse ei voinut tippua, mulla meni se pilalle, mutta se tippui niinku varmaan 4 sijoitusta taaksepäin. Että mun mielestä toi on hyvä sääntö ja toi ohjaa siihen, että jos hölmöilet ja muuta, niin sitten sä kärsit sillä ajalla sen. Ja toihan rällyäksessä käytössä esimerkiksi sama juttu. Mun mielestä tosi hyvä. Se Annillahan oli tosi hyvä aika, että se olisi niinku ollut tuolla, se tippui tosi paljon, se oli 13. Mä nyt heitän, että se on suunnilleen, se olisi ollut tuossa niinku 3., 4., 5. paikalla jopa. Kyllä. Että kyllä se ihan tuntuva rangaistus oli varmasti. Joo, ja sitten niistä vähän kuitenkin siellä samat tuomarit on koko kauden niin ainakin osaakseen muuta, niin sitten tulee sitä, että kelle niitä sattuu, niin ehkä ne niitä katsoo myös, että tälle kaverille on tainnut sattua jo muissakin kisoissa samanlaisia, niin veikkaan, että sekin painaa sitten noissa, että paljonko sitä sanktiota annetaan. Joo, totta. Siinä ei ollut itsellä kyllä, ei kerennyt tekemään yhtään mitään yhtäkkiä, vaan kolahti etupyörään, se oli siinä. Joo. Niille ei voi itse mitään, ne on ollut huonoon tuuriin, mutta siinä meni vaan tuo eturivin paikka sitten tuohon semiin, niin se siinä tietysti itsekin, että siinä olisi ollut ihan täysin otettavissa se eturivin paikka tuosta lähdöstä, että olisi ollut Steven ja Juhan perässä ollut siinä hyvä paikka mennä. Joo.
Ihan varmasti joo, ja sitten säkin olit semmoisessa paikkaa, että en tiedä, oliko sulla peräti vielä vähän, tiedätkö, ratti käännettynä oikealle, että se rengaskin oli siinä ehkä vähän niin kuin tyrkyllä, että siinä niin kuin oli just se. monta hommaa niin kuin sattui vaan just kohille, että eihän siis, se Annillahan oli ilmeisesti, niin kuin, Jokerillehan se nyt oli siitä niin kuin menossa, mutta se haki jotenkin sen linjan sieltä. Aika moni heitti aikamoiseen sladiin sieltä pitkästä matkaa sinne Jokerille sen auton, että ilmeisesti silläkin nyt vaan sitten kävi sellainen arviointivirhe sitten sen linjan hakemisessa. Joo, näin, ja varmaan siinä se halusi siihen pidolle mennä, että siihen pitää tulla tavallaan, jos sä tulet sieltä ulkoa, niin sun on se leikkauslinja just siinä kohdalla, ja se on, kuuluu laji, ei voi minkään. Kuuluu, joo, ja ei siinä mitään, se meni silleen. Alkueräpisteessä siellä 10, ei nyt varmaan sitä mitä haettiin, mutta kuitenkin sellainen OK-suoritus, että tosiaan outo auto, outo rata, kaikki vähän outoa, niin. Ja sitten tietysti tuo nyt laskee paljon sitä sijoitusta sitten tuo viimeinen alkuerä, mutta ihan. Jos siitä nyt jättää sen ekan jarrut pois ja sitten ton renkaan, niin siinä on niinku kuitenkin ihan ajamalla siihen 3-5 sieltä ollut niinku ihan varmasti otettavissa, niin tosi tyytyväinen siihen nähdään siihen, ja sitten päästiin se 10 oli silleen hyvä, että päästiin just 2. riviin, että ei tiputtu sinne 3. riviin, mikä helpotti sitä semifinaalia kuitenkin tosi paljon. Kyllä. Sitten semifinaali, niin. Drapeau vert, regardez bien, c'est la partie, le spectacle. C'est parti, le super envol de Julien Febvreau, le pilote du team de Racing qui a pris un excellent départ dans cette demi, qui devance Mika Lippmantainen et Steven Bossard. Allez, avec Fabien Payet qui est maintenant en 4e place, Jonathan Payet à l'extérieur. David Vincent juste derrière. Allez, c'est parti maintenant avec Fabien Payet. Oh, Jonathan Payet tête à queue. Au mauvais endroit dans la compétition. Et attention, le titre qui s'envole là pour définitivement pour Jonathan Payet. C'est un élément majeur, un événement marquant de cette fin de saison. Le tête à queue de Jonathan Payet qui a Emmanuel Hahn qui s'arrête. Emmanuel Hahn qui est arrêté aussi là-haut au niveau de l'épingle. Emmanuel Hahn qui est arrêté. Et il est bloqué au mauvais endroit. Emmanuel Hahn vraiment sur la trajectoire. Qu'est-ce que vont décider Alors le double drapeau jaune devrait arriver avec le panneau des commissaires pour l'instant. L'information est donnée avec forcément là l'arrêt de Jonathan Payet sur votre gauche. Plus haut, c'est Emmanuel Hahn qui est arrêté. Là, c'est Julien Febvreau qui emmène Mika Lippmantainen, le pilote finlandais. Ça passe juste à la corde. Et Fabien Payet à l'extérieur dans le joker. Même chose pour David Vincent qui contourne le pilote mayennais. Il n'y a pas le choix. Pour prendre le tour joker, on est obligé de passer à l'extérieur de Manuel Hahn. Et même pour Stéphane Deganet qu'on a perdu là-haut et devant, c'est Julien Febvreau. Julien Febvreau devant Lippmantainen et Steven Bossard. Là, le deuxième meeting de la saison pour Julien Febvreau, lui qui avait terminé sur le podium lors de la première sur le circuit de l'Essai-Manche. Fabien Payet, lui, un peu plus loin, mais il a déjà pris son tour joker, le pilote de la 208. Allez, les drapeaux jaunes, les informations qui sont données par les commissaires. Et en effet, Jonathan Payet qui termine son année ici. C'est fini pour sans doute le titre de champion de France. Il est très prudent là pour tous ces pilotes à l'entrée pour éviter la voiture d'Emmanuel Hahn qui est vraiment mal placée. On vous rappelle Steven Bossard qui est pour l'instant 3e, le leader du championnat de France, qui est sur la route peut-être un titre, mais il faut marquer des points, il faut être régulier jusqu'au terme de cette journée ici sur le circuit des Ducs. Allez, Fabien Payet à la 4e place, on va voir qui des 3 premiers pilotes va prendre le tour joker en premier. Et encore un tour à l'arrivée, c'est ça Simon hein? Julien Febvreau, oui, tout à fait. Julien Febvreau qui est encore 2 tours à l'arrivée. Julien Febvreau qui est très performant, il a pris quelques longueurs d'avance sur les deux Hyundai. Les deux Hyundai moteur Pipo justement en 2e et 3e place. Vous disiez Simon, encore 2 tours à l'arrivée. Tour joker. Alors, il a remis les gaz. Il a pris l'autre trajectoire pour prendre le tour joker. Il est passé à l'intérieur d'Emmanuel Hahn. Vous avez vu comment Steven a remis les gaz pour ressortir juste derrière Fabien Payet. Allez, le métronome breton, ancien champion de France de cette catégorie reine des supercars. Alors, si on fait un récap, pour l'instant, Julien Febvreau est 1er. Mika Lippmantainen est 2e. La 3e place est pour Fabien Payet et Steven Bossard est 4e. Belle stratégie du tour joker pour Fabien Payet qui l'a pris tout de suite. Et cette fois-ci là, c'est bien un tour et l'arrivée, hein, puisque le final compte 6 tours. Attention. Ressenti Simon. Et ça sort pour le Finlandais.
devant son compère du team PGRX, devant Steven Bossard, le leader du championnat de France. Dernier tour, et il y va, Mika. Et oui, toujours devant Steven Bossard, c'est Fabien Payet qui est devant, et puis on a Julien Febro qui essaie de creuser l'écart devant. Allez, Julien Febro qui boucle à nouveau un tour en tête. Il va devoir prendre le tour joker devant Fabien Payet, Mika Limatainen et puis Steven Bossard. Steven Bossard qui, je crois, filerait tout droit devant un titre de champion de France, si je ne m'abuse. On est en train de calculer en même temps. Et ça devrait suffire pour Steven Bossard après cette demi-finale avec l'abandon de Jonathan Payet. Keskirivistä ulkoradan lähtöpaikka. Ei tosiaan mikään herkuin tilanne, mutta onneksi se nyt ei ollut sieltä takarivistä. Mutta mitä itse muuten tykkäsit tuosta tuommoisesta 8 auton lähöstä? Herättikö se mitään ajatuksia? No ei sinänsä, että spotterille se tietysti on vähän vaikeampi, että sun pitää katsoa se paikka sieltä ja löytää se, että sä et voi niin kuin sieltä tosi riskinä niin kuin mennä ekana, että jos jäät hitaan taakse ja vähän tutkia etukäteen, että ketä siellä on ja kello on vauhtia. Mutta ei se itse kuskille välttämättä niin kuin hirveästi siinä näy sitten sinänsä, että mun mielestä on ihan, vaikka nuo radatkaan nyt ei ole niin kuin älyttömän leveitä eikä muuta, mutta että sehän sen tekee niin kuin tuossa sanoin, että se taitaa tulla sinne jo siinä ekan kerroksen jälkeen sitten tuommoiseen jyrkkään mutkaan, niin siinä varmaan kärki karkaa se 5 sekuntia melkein sieltä, kun 1-8, niin tavallaan, että jos sä jäät sinne loppupäähän, niin kyllä sieltä tosi vaikea on päästä ponnistaa sitä enää. Kyllä se edelleen tarkoittaa sitä, että pitäisi vaan päästä sinne kärkisijoille. Kyllä, joo, ihan. Ja tuommoinen, mikä kasaa sitten vielä paljon, tuommoinen jyrkkä mutka, missä on tavallaan yksi linja, me mennään vähän niin kuin, jokainen menee niin kuin peräkkäin siihen ja sitten siitä ampuu yksi kerrallaan eteenpäin, niin siinä tulee aika isoksi. Siinä voittaa sen kärki niin paljon enemmän sitä häntää varten. Joo, se joka kerta kertaantuu siitä, mitä pitemmälle mennään sinne hännän päähän. Kyllä. Näin just joo. Mutta sille hyvä vaihtelu ja tuo vähän semmoista erilaisuutta siihen ja sitten se pääsee kuitenkin se 16 parasta taas tuollakin, niin sitten se, että en mä sano, että se on niinku mitenkään huono asia. Ja sitten se lähtöjärjestelmäkin on aika hieno sillä tavalla, että siinä on 3 eessä ja sitten toisessa rivissä on 2 ja ne on siinä välissä. Ja monesti tuolla EM-säkin, jos sulla on niinku, että sulla oli 6, niin sitten ne on niinku limittäin, niin sitten on aika helppo peittää ne välit kiinni. Joo. Tuolla se on paljon vaikeampaa. Sulla ei ole siinä tavallaan sitä vieruskaveria ihan vastassa, että voidaan vetää se linja kiinni. Että, niin, ainakaan kaikille. Joo, kyllä. En mä tiedä. Mun mielestä toi on ihan, ei tossa mitään ainakaan, en mä nyt mitään kauhean huonoja juttuja tosta nyt on niinku pongannut. Et ihan mielenkiintoinen, ihan uusi oli silloin keväällä, kun oli se ensimmäinen kilpailu, mitä kattelin siitä livestä, niin ihan uuden näköä mulle en ole ainakaan kiinnittänyt huomiota tommoseen niinku lähtötapaan, niin ihan mielenkiintoinen. Joo, ja on se livestä sitten hankala niin kuin kamerasta katsottuna, kun ei näe kuin sen yhden kohdan, ja siellä tapahtuu paljon sitten siellä kameran ulkopuolella tavallaan myös asioita, mutta sitten kun livenä kun katsoo tuolla sitä, niin se on jopa niin kuin todella mielenkiintoista nähdä, että siellä sattuu joka puolella koko ajan vähän jotakin. Niin joo. Rohkaisee kyllä paikan päälle tulee mistä sekin. Nyt kun mainitsit, niin mitä tykkäsit siitä ranskalaisesta atmosfääristä, kai se jotain lähtöä kävit sieltä katsomassa vai kerkisitkö ollenkaan? Kävin katselemassa. Hirveä määrä autoja ja hirveä määrä niin kuin porukkaa ihmisiä ympärillä, talleja erilaisia, tosi niin kuin ammattilaisia ja on niin kuin monenlaista autoa eri tiimissä, että siellä on monen 80 autoa isommissa tiimeissä ja sitten eri luokissa vaan, että ei koko sille hirveä kerro, kun et oikein ymmärrä joka autosta, että missä on mitäkin ja mikä luokkaa minkäkin ja muuta, mutta että kaikille jotakin. Siellä harrastaa naisille oma luokka ja ne ajaa siellä täyttä päätä ja nuorille oma juttusa ja sitten on erilaisia divisioita ja mä en olisi perillä, miten ne menee kaikki niin kuin luokkajaot ja muuta, mutta on siellä ainakin nähtävää. Joo, kyllä. Joo, täytyisi jonkun Pinomäen kanssa ottaa puhelua tai jotain. Mua ainakin yllätti ihan täysin, että en nyt muista, oliko se sitten divisioona 3 vai 4 vai mikä se nyt olikaan, niin kun siitä yhteen autoon tuli osumaan siihen takakulmaan ja siitä lensi se, niin kuin se koko takakontti helvettiin, se oli niin kuin pikappi sen jälkeen, niin sehän oli niin kuin litesi, siellähän oli moottori siellä kontissa. Joo, niin se on. Joo, en mä tuommoista niin kuin tajunnutkaan, mä oon jotenkin ajatellut, että ne on kaikki, niin kuin, tai lähes kaikki sitten etuvetosia vehkeitä. Että.
Ei, kyllä siellä on niitä nelivetosiakin. Joo. Kyllä se niin just elitesi niin ihan samantyyppisiä. En mäkään aikaisemmin tuolla näin sitten, kun oli perseet pystyssä, sinne näki, että nämä oli tesin tyyppisiä, ihan samantyyppisiä autoja. Joo, siinä vaan hämää se, että kun tämäkin oli sitten Polo, mistä se korttilens helvettiin, että ei siinä tietysti, kai siitä nyt saa ihan minkä näköisen vaan, minkä korin laitat siihen päälle, mutta sitä on jotenkin niin vaan tottunut, että se on se Fiesta ja se on sitten tavallaan aina se litesi sitten automaattisesti. Joo, ja siellä oli Toyotaa ja Mersua ja ihan kaikkea, niin kuin ihan laidasta laitaan kaikennäköistä vehettä. Että silleen on hieno katsoa, kun niin erilaisia ja ei ole kaikki niin. Joo, ja sitten eikö siellä ole niitä vanhojakin autoja, siis jotain niin kuin ihan lansioita ja 205 pösyä, ainakin jossain kilpailussa oli niitä. Se oli lisäluokkana, mäkin näin sen, oli jossain kisassa, tuolla ei ollut niitä minun mielestäni, mutta en ainakaan havainnut, mutta siis aika paljon meni aikaa siellä tiimin kanssa olemassa. Niin, kyllä. Joo, eikä se sun juttu ollutkaan lähteä sitten kilpailuun seuraamaan sinne, mutta tosiaan niin jossain livessä siis vilahti, mutta kun ei niitä mun mielestä, mulle jäi kans vähän auki, että ajaako ne oikeasti jotain kilpailua vai onko se jotain näytöshommaa vai mikä siinä sitten oikein on. Niin. Ja sitten kun ei ymmärrä mitään siitä selostuksesta, niin totta kai niin kaikki menee sitten siitä ohitte, mitä siinä sanotaan. Kyllä. Mitäs oma ranskan kielen taito? Ei sitten yhtään. Ei ymmärtänyt kyllä niin kuin ohjaajakokouksessakaan, niin ei sitten sanaa mistään. Joo, mä joskus Juhalta kysyin, että mitä siellä käytiin oikein läpi, niin sekin vaan sanoi, että ihan normijuttuja, niin mä vähän haistoin siitä rivien välistä, että niin, kun ei ymmärrä mitään, niin tuskin siellä mitään kovin tärkeät käydään läpi, että se, joka sen tulkkaa sitten Juhalle, niin kai se sitten se oleellisen kertoo, mutta ilmeisesti siellä nyt ei mitään ihan ihmeellisiä asioita käydä läpi, mitä nyt ei olisi ennen kuullut sitten. Joo, ei, mitä siinäkin oli tallilta sitten oli ja sitten ranskan kielen taitoisia, ketkä pystyivät sitten englanniksi kääntämään ne tärkeimmät jutut, niin, mutta tavallaan, että ohjaajakokoukseenkin, kun oli pakollista mennä ja hirveällä kiireellä piti siellä olla ja nimi laittaa paperiin kaikki, että olet ymmärtänyt kaikki, niin en sitten yhtään, ei saanut sitten, niin kuin, ei tuon taivaallista irti, että mitä puhuvat ja tekivät. Niin. Kyllä se selvisi sitten, kun siitä tiimissä, kun käytiin läpi, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Niin. Joo, niin sulle lyötiin vaan paperi eteen, nimi siihen ja sä katsoit vaan nopeasti, että missään ei näy mitään summaa, että uskaltaa laittaa nimen siihen. Kyllä. Joo. No sitten se semifinaali tosiaan, niin sä sait siitä lähtöpaikasta huolimatta, niin sait tuolta paikalta minun mielestä ainakin helvetin hyvän startin ja onneksi siinä ei sitten ollut mitään sen kummempaa hässäkkää siinä ykkös-kakkosmutkassa, niin sähän pääsit nousemaan sitten jo siinä heti ekan kierroksen alussa sitten toiselle sijalle. Se oli valtavan hyvä lähtö. Oli. Joo, ja se eka mutka onnistui just niin kuin oli suunniteltukin, että mennään sitä ulkokautta ja jätetään vähän jarrutusta myöhäksi. Päästään sisälle sitten siihen seuraavaan ja se olikin sitten yllätys, että oltiinkin toisena. Toi Emmanuel... Oli hyvä lähtö. Oli, kyllä. Ja Emmanuel Anne parkkeerasi kaluston tosi ikävää paikkaa heti ekalla kierroksella ja se tietysti ehkä vähän sotki sitä ajorytmiä, mutta ilmeisesti siitä nyt ei sit mitään isompaa häiriötä sitten ollut, että keltaiset liput siinä oli tietysti, mutta vähän... Joo, siinä ei toiminut radiopuhelimet ollenkaan siinä toisella kierroksella. Mä sen verran kuulin Joni jo vielä, kun se sanoi, että tänne autoparkkeerat tänne pahaan paikkaan ja sitten lakkas toimimasta ne puhelimet. Ja sitten siinä oli vielä 2 autoa, mä luulin, että se on se ensimmäinen auto, mistä se puhuu, että siinä meni se joku Palmier taisi mennä sen kaiteeseen siinä. Joo, se... Niin mä luulin, että se on se, ja sitten kun mentiinkin sinne, niin siellä oli auto keskellä, niin sanotaan, että taisi tulla pikku hipasukin siihen, kun se ei ihan sieltä ekalla kierroksella mahtunut, mutta sitten jatkossa pystyy ajamaan sitä samasta reistä. Ja sanotaanko, että ei nuo keltaiselle lipulle ihan hirveästi nostele kyllä nuo pojat. Pitää kyllä niin joo, mä katsoin ihan sama. Se on niin itselle iso oppi aina tuolla maailmalla, että kyllä ne muuten laskee sitten menemään. Siinä vähän tuli ajettua siinä niin kuin varmasti niin sanotusti, että ei ainakaan tule mitään, mutta katsoi sitten jälkilähetyksenä sitä ja kävi läpi ja mitä ne sanoi tuolla Inssikin, että voisi tulla vaan rohkeammin, että sitten kun kerran on nähnyt se esteen ja sitten voi tulla ihan kunnolla, mutta vähän turhan paljon pois keltaiselle lipuille. Joo, se on vähän, tai siis totta kai se on vaikeaa, sinäkin olet vuosia ajanut ja tietysti niin kuin oppinut siihen, että se on lipun paikka, jos sä ajat liian lujaa siihen keltaiselle alueelle, ihan sama onko se
eka kerta vai toka kerta vai kolmas kerta sitten siinä lähdön aikana, kun sä meet siitä, niin aina pitää hiljentää, niin siitä on ihan varmasti tosi vaikea sitten yhtäkkiä vaan oppia pois sitten siitä tavasta. Kyllä, se on just näin. Mutta oppii ainakin, että tuolla ei hirveästi tarvinnut välittää niistä, että ei nimittäin jarruvallat paljon syttyneet pojille aina menemään. Totta. No sä otit Jokerin toiseksi viimeisellä kierroksella ja putosit kolmospaikalle, jolla sitten tulitkin maaliin ja siitä finaalipaikka heti ekassa kilpailussa Ranskan mestaruussarjassa, niin tämä oli varmaan sellainen kilpailun ihan minimitavoite, että ollaan finaalissa. No se oli tavallaan, minkä tiimikin antoi, että ei saa viedä noilta kahdelta härmältä pisteitä ja että saa Stevenin mestaruus varmistettua ja siinä se, missä se oli samassa, niin tiedettiinkin ennen kuin lähdettiin siihen, niin sanottiin, että jos Steveni on, niin kuin, pääsee finaaliin, niin se on varma sitten. Ja siinä sai niin kuin, se oli tavoite lähteä, että pystyy ajaa sinne finaaliin ja tietenkin se, että kyllä mä nyt tähän niin kuin sitä, että pystyisi vielä finaalissakin vähän hyökkäämään. No totta kai, tietysti, mutta joo, jos meinaa jotain saavuttaa, niin kyllähän se finaali pitää aina olla sitten se minimitavoite sitten lähtee mihin tahansa kilpailuun. Joo, noissa voisi, että aina finaalissa voi sattua mitä vaan, että siellä on niinku tossakin monena kisaa, kun katsonut tällä kaudella, niin siellä on tapahtunut vaikka ja mitään, ja siellä tossakin on semmoinen 10-12 kaveria, mitkä pystyy voittaa niin kuin milloin vaan, ja milloin semmoiset autot, että ne pystyy voittamaan, niin siinä jäi monta jo taakse siinä vaiheessa, ja sitten saatiin ennen kaikkea se Palmieri siinä, ketään niin kuin koitettiin niin kuin saada sitä tavallaan pois, niin se jäi finaalin ulkopuolelle, niin se oli näytti olevan tiimille ja kaikille iso asia sitten. Joo, se sai ihan ennätyshuonot pisteet tuosta kilpailusta, ja sehän oli siinä, oliko se nyt kakkosena sitten ennen tätä kilpailua sitten siellä sarjapisteissä, ja siinä en nyt mene vannomaan, mitä siinä oikein tapahtui, mutta mun mielestä se joku kyllä niin kuin ihan ajoi siihen sen takakulmaan, että se lähti niin kuin sitten siitä lentoon. Joo, kyllä ne sitä, mitä viittomakielellä katsoin, kun ne sitä kävi läpi siinä niin kyllä ne jotain... Niin, että kädet ainakin kävi ja suu. Kyllä suu ja kädet kävi, että ymmärrätte ei mitään, mutta tiedätte, että jotakin tapahtui. Ja sitten siellä radallakin, niin kyllä se aika kuumaveristä porukkaa on sielläkin, että siellä kyllä saa palautteen kaikki. En ollut itse osallisena siihen onneksi, oli ihan hyvä. Joo, nimenomaan. Joo, ja siis kyllä mulla kävi mielessä, kun en nyt muista missä kilpailussa se Juha ja Seanni otti yhteen, ja sitten siitä tuli kulma sitten hässäkkä sitten sen lähdön jälkeen, että siellä huoltomiehet oli kiukutellut toisilleen. Nyt olisi ollut sitten tuossa sen 4. alkuerän jälkeen, niin olisi ollut sitten Mikan vuoro mennä kertomaan Seannille, mitä mieltä se oli siitä touhusta ja ihan selvällä suomen kielellä. Niin. Kyllä. Mutta joo, Paileri, niin 11 pistettä vaan tästä kilpailusta, niin olihan se silleen niin kuin ihan kauden heikoin suoritus ja ihan varmaan siinä pistää pulinan käyntiin kyllä siinä kohtaa. Mutta tietysti kun on keskeyttänyt ihan sama mistä syystä, niin ei sille sitten enää mitään voi, että ne pisteet sieltä tulee joka tapauksessa. Kyllä. Finaaliin sitten ja... Dans cette catégorie Rennes, reconnue dans le monde entier, la catégorie Rennes des supercars en mode Rallycross France. Le dernier drapeau vert du jour, la dernière finale de ce meeting 2024 ici à Essay. C'est parti! C'est parti! Le bon envol de Julien Febvreau. Julien Febvreau qui est devancé par Juha Ridkonen. Une nouvelle fois le Finlandais, il est là. Il est parti trop fort, David Janet à l'extérieur de Fabien Payet. Attention dans droite, Fabien Payet qui prend le dessus sur David Janet et Steven Bossard qui en profite aussi. Regardez comment la vitesse de ces supercars dans ce rythme de fou. Et attention, Juha Ridkonen, lui, il est parti devant, il a déjà une longueur d'avance. On sait qu'il est très fort cette fois, c'est clair. Ça passe fort pour Damien Meunier à l'entrée de ce tour joker. Steven Bossard, David Janet, Samuel Peu. Allez, tour joker qui est pris par Damien Meunier dans le premier tour. Même chose pour Mikael Imatainen. Pour Steven Bossard, David Janet qui est dans le pare-choc arrière du nouveau champion de France. Samuel Peu aussi à l'attaque. Et ça passe pour David Janet à l'intérieur. Il passe le champion de France 2023 qui passe le nouveau champion de France. Quelle bagarre entre la Skoda et même Samuel Peu est passé. Samuel Peu est passé aussi sur Steven Bossard. Et regardez sur le toit de la Hyundai, les couleurs bleu, blanc, rouge sur le toit du nouveau champion de France de la catégorie Rennes des supercars. Elle est devant toujours Juha Ridkonen. Et un Ballerode qui vole.
Juha Räikkönen, Julien Febvre, Fabien Payet. Il y a deux groupes là. Et puis le deuxième avec David Janet, Samuel Peu et Steven Bossard. David Janet qui force, qui va essayer de revenir sur les 3 premiers. Ça se voit. Allez, ça fonce pour Juha Räikkönen. Julien Febvre en deuxième position. Allez, encore 4 tours dans cette finale. Räikkönen, Febvre, Payet, Janet, Peu, Bossard. Quel plateau, quelle finale. Et l'écart est presque stabilisé, mais c'est pas fait entre Fabien Payet et Julien Febvre. Il n'y a pas beaucoup d'écart. La moindre erreur se paiera cash, ça c'est sûr. Tout le monde est en embuscade là. Le champion de France 2023, tu as mis une pièce tout à l'heure sous David Janet, qui est pour l'instant en 4e position. Julien Febvre qui essaie de garder et de stabiliser l'écart avec Juha Räikkönen. C'est difficile de revenir sur le pilote finlandais qui est parti très fort et qui ne fait pas d'erreur pour le moment. On est à la mi-course, Cyril. Ouais, on a même passé maintenant le cap de la mi-course. Pour l'instant, pas de joker entre les premiers. On va peut-être aller au terme de cette finale, à moins que ça se déclenche peut-être dans le tour qui arrive. Attention, il ne faut pas faire d'erreur, il faut maintenir ce rythme. Ça va très très vite pour les pilotes de tête, mais il faut maintenir ce rythme, ne pas faire l'erreur. Ça va être très très vite, on est même sous la barre des 34 secondes. David Janet en 33 950. C'est David Janet qui est le plus rapide dans le dernier tour. On voit qu'il revient légèrement, David Janet, qui est pas très loin de la 3e position de Fabien Payet. On va voir si maintenant la stratégie du Tour Joker va changer les choses. Eh ben oui, regardez, vous avez comme nous les yeux rivés sur votre écran, ça ne change pas, tout le monde continue. Ils vont aller jusqu'au bout peut-être, sauf dans le tour qui arrive forcément. C'est, mesdames, messieurs, l'avant-dernier tour. Chers amis, restez avec nous. Alors que le nouveau champion de France, Steven Bossard, essaye de suivre Samuel Peu. C'est chaud là, c'est chaud. Steven Bossard revenu dans le pare-choc de Samuel Peu. Attention, Samuel Peu qui écarte légèrement. Non, ça reste devant. Vite, la tête de course. David Janet qui est presque collé à Fabien Payet maintenant. Ça y est, la tête de course dans le pare-choc arrière. Qui va dans le joker? Allez, faut nous montrer devant. Et ça continue? Non, ça continue, regardez. Fabien Payet dans le Tour Joker. Fabien Payet dans le jock. Qui va ressortir derrière le champion de France? Oh, il part à demi-détail. Mais il rattrape. Il perd légèrement du temps. Dernier tour. David Janet va forcer, lui, attention. Dernier tour de cette finale. Qui va remporter l'épreuve d'essai? Le dernier tour. Chers amis sur la chaîne YouTube, vous vivez les derniers mètres de cette finale ici sur le circuit d'essai. Juha Räikkönen qui va devoir plonger dans le Tour Joker, tout comme Julien Febvre. Et David Janet. Oh, ça freine tard pour David Janet, ça freine très tard. Ça va sortir à quelle place? Juha Räikkönen, il n'y a pas de problème, il file vers la victoire. Là, ça passe dans le gauche. Des nouvelles victoires. 3e place pour Janet. Attention, ça va être chaud avec Fabien Payet qu'on voit devant. Victoire de Juha Räikkönen. 2e place pour Julien Febvre et la 3e place pour David Janet. Quelle finale! Une nouvelle victoire d'un Finlandais. Et ouais, Juha Räikkönen, 2e victoire consécutive après Mayenne. Eh bien. Finaalissa sama lähtöpaikka kuin semissä ja valitettavasti finaali tyssäsi vähän niin kuin siinä heti alkutekijöissä. Sä sait jostain syystä tosi huonon lähdön, mitä siinä oikein tapahtui? No muutama eurovika, että ja on sinappi pohjaan siinä lähössä ja se sotki vähän sitten sitä lähtöjuttua. Niin koitin naputella siinä pois sitä, että tulisi nyt sieltä käsijarru sisältä poispäin, mutta ei se suostunut tulemaan sieltä vasta sitten 0,7 sekuntia, kun se oli ollut pohjassa ja sitten sieltä laukesi ylöspäin. Niin se oli sitten siinä, se ei ollut vetoja niin sanotusti siinä vaiheessa, kun pitäisi olla. Niin lähti vähän sille puutumalla eteenpäin. Sä putosit viimeiselle sijalle heti ekan kierroksen alussa ja otit jokerin, mutta hyvistä kierrosajoista huolimatta et päässyt sieltä hänniltä enää nousemaan ja maalissa lopulta sitten 8. Eli siinähän kävi ihan niin kuin just sanoit, niin sä jäit suunnilleen sen 5 sekuntia siinä heti ekalla kierroksella, niin siitähän se niin kuin tulee ja ei se ihan tekemätön paikka sitten, kun noin isosta sakista oot siellä viimeisenä, niin se ensimmäinen auto siellä jonon toisessa päässä, kun on 5 sekuntia nopeampi, niin on sitten niin kuin vaikea niin kuin enää nousta sitten mihinkään. Joo, kaikki me tehtiin ja siinä oli kuitenkin hyvä kyyti sitten niin kuin ne kierrokset sai ajettua niin kuin puhtaan rani, että ei tullut niin kuin pienintäkään virhettä ja tuli kyllä vettyä niin kovaa kuin ikinä, vaan itse uskaltiin ja pystyi. Että voi sanoa, että ei olisi pystynyt kovempaa tulemaan. Muuta kuin viimeisessä mutkassa sitten ei viihtinyt tehdä enää romua, kun siinä tuli vähän sitä. Siinä olisi pystynyt sen tosiaan varmaan, jos olisi halunnut tunkia sinne sisälle, niin siitä olisi varmaan voinut tulla, mutta olisi voinut tulla sitten myöskin. Mä ajattelin, että mulla on ihan sama Joo, niin 6, 7 vai 8, niin mä nosteltiin sitten jarrulle ja kun Steven oli eessä, niin mukaampi mennä pois sitten, kun vehkeet ei hene. Niin
Joo, ja mä vähän haistoin sitä tilannetta, että ajoiko se vähän silleen konservatiivisesti siinä, että... Joo, mä näin, kun ei siinä, en mä viihtynyt tunkea, siinä on kaiteet joka puolella, ja sitten kun ei ollut mitään, mulla ei ollut mitään merkitystä, ja tiedettiin, että samppaneet lähtee ruiskumaan, kun päästään maaliin, ja joka tapauksessa niin ei ollut niin kuin, en nähnyt enää lisäarvoa, että tuli EM:ssä pari kertaa kokeiltua ne työnnöt sinne, niin ei viittinyt sitä enää nyt ruveta jäi mukavampi fiilis ajaa se autovarikolle kuin mitä Portugalissa jäi sitten. Niin nimenomaan, että siinä ei ehkä siinä tilanteessa käynyt mielessä, mutta kyllähän tälle jälkeenpäin, niin jos miettii, että kummasta kilpailusta jää mukavammat fiilikset, niin varmaan se on aika helppo sanoa, kummasta se jäi. Että. Joo, vaikka jälkeenkään se Portugali on niinku oma uran niinku ehdottomasti hieno ja siistein rata, mitä edelleen on, että sitä on, mutta jäi niinku kaivelle tietysti se taso, siis se juttu siellä, ja nyt sai lopetettua kuitenkin siihen, että sai ehjän ranin tohon ja sai ennen kaikkea, että tiimi ja koko porukka oli tyytyväinen ja muuta. Ja tietysti Juhan niin kuin superviikonloppu ja tommonen yliilma, minkä pystyi esittämään taas kerran ja tuolla itseluottamuksella, niin sitten kyllähän se oli, niin kuin, oli sitten hieno olla sinne iltakin. Joo, ihan varmasti. Tosiaan jo piti kysyä, että minkälainen toi Ranska-reissu nyt sitten oikein oli, niin aika hyvinhän se sen summasit, että mahtava kilpailu. Mahtava kilpailu ja sitten silleen saa suomalaisporukkakin olla, että kyllähän toi Setin Penomaan Jussin porukka huoltomiehineen porukoinen on vienyt sinne Ranskaan myös aika hyvän semmoisen ammattimaistallikulttuurin tietyllä tapaa oli todella hauskaa tiimin sisällä. Sitten oli eri maalaisia henkilöitä, oli huoltomiehiä erilaisia, vähän eri tasoisiakin, mutta oli tosi niin kuin ammattimainen porukka ja 3 autoa ja sitten on niin kuin, sulla on ne ihmiset siinä ympärillä tuommoisessa ammattitallissa, niin siinä on kuskina myös, niin onhan se erilaista, että sulla on sparrauskaveria ja saat kaiken faktan ja datan niin kuin koko ajan itselle siinä, että mitä teet ja miten menee ja katsellaan videoa ja verrataan tiimikavereihin paljon ja missä menee jarrulle, missä kaasulle, missä se ero tulee, voidaanko autoa viedä johonkin suuntaan, muutetaanko lukkoja, iskaria ja kaikkea, että se on omaan niin kuin se on rupeaa olemaan ammattimaista tuolla se on. Kyllä. Ja kaikki on hoidettu ihan viimeisen päälle ja sitten niillä on se ennen kaikkea, että ei ne ainakaan tuolla, niin kyllä ne niin kuin aika iloista porukkaa on ja siinä on aika hyvät cateringit ja kaikki muut mukana koko ajan ja illalla saattaa sitten vähän mennä patonkia ja ehkä vähän punaviiniäkin siinä sivussa jonkun verrankin, niin sitten sit kuitenkin taas seuraavana päivänä homma jatkuu niin kuin ammattimaisesti. Joo, niin mä oon kuullut, että semmoista se on, että vedetään 110% päivällä ja illalla joka hommassa. Joo, näin se on, joo. Tosiaan viimeksi oli puhetta, että ei rallycrossia enää tänä vuonna, mutta onko niitä kilpailuja vielä? Vai joko tämä nyt saa riittää tältä vuodelta? Katsotaan nyt vielä, vähän tässä vielä tätä auki, että se on pari muuttuja, mutta kyllä tämä itselle riittäisi ainakin nyt, että ei ole enää silleen. Niin, että ei luvata nyt mitään. Ei luvata mitään, mutta ei tiedä vielä, miten se menee. Okei. Joko sä oot ostanut uuden superkaari? En ole ostanut. Ei ole löytynyt mitään? Ei ole ollut, eikä nyt ole ollut niin himojakaan. Katsotaan ja koitetaan saada noille junioreille ja noille niin kuin ensi vuodelle hyvät jutut, niin koitetaan saattaa hyvät paikat, niin sitten katsellaan tätä omaa hommaa sen jälkeen, mitä tehdään. Kuulostaa hyvältä. Ei mitään, kiitos Mika jälleen ja nyt jäädään jännityksellä odottamaan, soitellaanko vielä tämän vuoden puolella, se on yllätys kaikille. Joo, kyllä me joskus soitellaan ainakin, jos ei muuten vaan. Joo, näin tehdään. Selvä, hyvä, ei mitään. Kiitoksia. Jes, no niin, moi. Moro.